kaikki napit kohdillaan. Unohtui tosiaan se massinappi painaa sieltä aloituksesta, että sitä jotakin saa taas uutta pizzaa ostettua nyt ja aineita. Nythän tuli tänään Googlen mainostulot. Tuliko sieltä 128 euroa vähän päälle? Että kyllä niillä saa pizzat tehtyä. Kiitoksia, kun olette katselleet Marko Vanhasen kanavaa oikein paljon. Eli YouTube-tulot tuli elokuusta 128 euroa muistaakseni, niin kyllä niillä pizzoja saadaan tehtyä. Kiitos paljon. Hommahan alkaa perinteisesti lukemalla tätä lähdeteosta, kuinka niitä pizzoja tehdään. Ja mä olen aina vuosikymmenien saatossa turvautunut tähän kotiliedän keittokirjaan. Tämmönen teos. Tästä on kaikki parhaimmat reseptit löytyneet. Ja täällä muun muassa täällä löytyy hyvä keittoresepti, jota mä aina lukiessani siitä tulee hyvälle mielelle. Ottakaa pieni hetki, kun mä etin täältä, miten tehdään. Tossa on keitot. Keitot. Tää on ihan oikeasti kirjoitettu tänne kansiin. No, miksi mä sitä löydä? Eikö se tässä ollut se hernekeitto? Oliko se jossain toisessa kirjassa, kun tosiaan hernekeitto valmistus oli niin yksinkertaista, että avaa purkki, kaada se kattilaan, lisää vettä ja lämmitä ja nauti. Jossain mulla on ihan siis kirjassa on semmoinen hernekeiton valmistusohje. Se ei ollutkaan tämä, kun ei ole tässä tullut taas vuosiin tullut hernekeittoa valmistettua, tai siis tätä kirjaa luettua, niin. Mutta se oli jossain toisessa kirjassa. Mä voin sen joku päivä etsiä, niin kyllä se oli ihan kirjoihin painettu. Missäs täällä oli se pizza? Täällä oli kaksi erilaista pizzataikinan ohjetta. Oli semmoinen juhlapizza ja sitten tavallinen pizza. Oliko mulla vieläkin väärä kirja? Valmistusohjeet. Onko täällä joku sisällysluettelo? Pizza. Se tässä on huono puoli tässä kirjassa, kun tässä on huonosti näitä sisällysluetteloja. Tästä löytyy hirveän huonosti näitä asioita. Täällä on niinku kuukaudelle, aina joka kuukaudelle oma. Kyllä mä netistä löytäisin sen pizzaohjeen, mutta pitää tästä nyt legendaarisesta kotilieden keittokirjasta löytää. Tästä on tosi hankala löytää näitä ohjeita. Täällä on keittiön kaapeista lähtien yleiskoneista. Onko täälläkin perjantain kohdalla pizza? Ei oo. Kun nykyään perheen äidit ja perheen isät ostaa aika paljon ruokansa valmiina. Täällä on kaikki luoteltu. Lueteltu kaikki jääkaapit ja mikroaaltouunit. Ja mä vaikka kahlaan tämän koko kirjan läpi,
Kyllä mä täältä löydän sen ohjeen. Netistä kyllä löytää niin paljon. Saantinopeus on netissä kyllä paljon nopeampi kuin näistä kirjoista. Missähän se nyt on? Eihän pizzataikina on periaatteessa tuu kuin vettä ja jauhoja ja suolaa ja hiivaa. Täällä on astioista lähtien lueteltu kaikki. Täällä on mun gulassinkin ohje kyllä. Mä oon vähän soveltanut sitä. No missä se nyt on se ohje? Mä en mitään lammaspaistia nyt halua tietää. Enkä mä lue teidänkään ohjeita. Mä haluan löytää sen just nimenomaan tästä kirjasta sen ohjeen. Kun mä oon sen täältä aikaisemminkin löytänyt. Täällä on kerrottu siivouksesta, keittiön siivouksesta ja esimerkkikattauksia täällä on. Kyllä mä sen täältä vielä kaivan sen ohjeen. Vaikka vanha kirjatahan tämä on kuin taivas. Mutta mihinkä meillä työttömillä olisi mikään kiire? Etsitään vaan. Kyllä se täältä löytyy. Keitot. Ei se kyllä keitoissa ole. Kala- ja äyriäisruuat. Sieltä voisi löytää tonnikalapitsan ohjetta. Liharuokia. Ei se ole noissa ohjeissa. Mulla on kyllä tossa semmonen iso kirjasarjakin kyllä löytyy. Olisiko sieltä jotain ekstra ohjetta? Ja sit mä haluaisin sitä kokeilla joku päivä sitä olutta taikinan kasvatukseen. Pitääkö mun ottaa iso kirja käteen? Lammaspaisti, saslikki, paahtopaisti, makkararuuat. Onko pizza makkararuokaa? Lintu- ja riistaruokia. Nythän varmaan porukka paistaa hirveä. Eikö se ole hirveän metsästysaika? Kasvis- ja perunaruuat. Arkipata. Kun tää piti olla se arki. Salaatit. Riista- ja makaroniruokia. Kastikkeet. Jälkiruuat. Eikö tässä muka sit ollut? Leivonnaiset. No ei se nyt leivonnaisessakaan voi olla. Mä oon varmaan erehtynyt kukaan. Onks mä erehtynyt kirjasta sitten? Olen. Ei tässä ollutkaan kuule. Tää on väärä kirja. Mun täytyy ottaa iso kirja esiin. Se onkin jännä. Mä en oo nimittäin sieltä pizzapohjan teko-ohjetta vielä ottanutkaan. Otetaan iso kirja käteen. Sen pitää olla vähän erikoisempaa pizzaa, kun se tehdään YouTubessa ja Marko Vanhasen kanavalla. Mä olen hyvin varustautunut. Mä pystyn hiivat mittaamaan tuolla mittarilla. Nyt etsitään isosta kirjasta sitten, kun ei tuosta löytynyt. Täältä alkaa löytymään ohjetta. Tästä alkaa löytymään, mennään vähän ohjetta tästä pinosta. Tää on ihan keittokirjoja. Etsitään täältä pizza. Hakusanat, valmistusohjeet. Onko täällä? Kyllä mä pizzataikinaan saisin ihan, aina mulla ei YouTube-paitakaan. Pitääpä laittaa YouTube-paita päälle. Kiireessä tulee makailtua näköjään. No niin. Nyt on YouTube-paita päällä.
sitä. Nyt tää homma alkaa toimimaan. Pistetään valoakin. Etitäs nyt, tässä pitäisi olla ihan tuota luettelo. Hakusanat. Hakusanat. Missä ne on hakusanat? Tuolla. R, P, R, S. R tuli heti. Pizza. Mitä PVC-muovit? Onko tässä ohje, mitä voi tehdä PVC-muovia? On täällä mainittu PVC-muovi. Tämä onkin aika erikoinen. No, PI. Mä olen joskus vähän vammainen näissä asioissa, mutta ei voi vaan mitään. Pizzapohja. Täällä on joku 1, 6, 1, 9 ja 4. Pizzapohja. Pizzapohja. 6, 1, 9 ja 4. Onko se neloskirja sitten? Kolmonen, ykkönen, kakkonen. Eli se on tää sama kirja. 6, 1, 9. 6, 1, 2, 6, 1, 6, 1, 9. Pizzapohja. Vedestä, öljystä ja vehnäjauhoista valmistettu suolaa maustettu hiivalla kohotettu taikina, joka kohottamiseen ei täällä vaan kerrotaan. Eikö täällä nyt löydy ohja? Täällä vaan lukee pizzapohja, mikä se on. Peruspohjaan tarvitaan 1 desi haaleaa vettä, johon lisätään 0,5 teelusikillistä suolaa 15 grammaa. 1/3 paketti hiivaa, 2 ruokalusta öljyä ja noin 2,5 desi vehnäjauhoja. Miksi mä nyt joudun löydä sitä ohjetta? Tää on vähän hämäävää. Miksi täällä ei ole sitten tehty, täällä vaan kerrotaan pippurit ja pizzapohjat ja pizzaleikkuri. Vähän ihmeellinen ruokakirja. Eikö täällä enempää mukaan? Tässä on oikein tämmönen neljäosainen kirjasarja, niin eikö täällä nyt kerrota sitten enempää mitään taikapizzaa tai jotain? Ei ole sitä olutpizzan tuota teko-ohjetta, niin on vähän... Mä oon vähän pettynyt. Minkä sä hävis se pizza tuo? Sitten se kirjoitetaan täällä pizza. Voi että. Pizzat 600. Täällä on paljon. Pizzat 606. Löytyisikö sieltä sitten? 606. Ei, tää on ihan... Tää on tosi ihmeellinen perulainen keittiö. Ei oo totta. Kirjojen maailma on aika mielenkiintoinen, ei voi kyllä muuta sanoa. Ei voi kyllä muuta sanoa, että jos tossa nyt on sitten... On täällä kuin pizzamerellinen, pizzalautanen, mutta ei kun sit sivuja. Pizzapohja. 607, ja sen mä luin. 607, sen mä jo lukenut. Onks tää joku eri ohje sitten? Miten näistä pitää, tuossa on toi, mihinkä se hävisi, 600. Tuossa on nyt ainakin yksi pizzapohja, mutta kyllähän näissä nyt pitäisi olla, kun on noin kovakantiset kirjat, niin pakkohan täällä nyt olla jotain järkevämpääkin.
Pihvit, piimähyytelö. Siis piimähyytelökin olisi varmaan siis kova sana. Piimähyytelö. Oletteko te tehnyt piimähyytelöä ihmiset koskaan? Täällä on kans 606 ja 607 pizzapohja. Onks tää näin surkea? Missä mulla on se, nyt mä lähden etsiä sitä oikeesti sitä kirjaa. Pakkohan mulla on löydettävä se mun oma kirja. Ei tästä tule mitään. Väärä kirja. Hei, nyt mä taidan muistaakin, oliko se sen yleiskoneen kirjassa, siinäkö oli se hyvä ohje, mikä oli ihan ton yleiskoneen keittokirja. Siinäkö se oli? Parhaat kastikkeet. Tämä on ihan uskomattoman vaikeaa tämä alku taas. Uskomattoman vaikeaa tämä alku. Tuntuu, että niin kuin ei lähde tulille ollenkaan nyt pizzan teko. Mä vaan löydän täältä jotain saunan suunnittelukirjoja. Stereo paita. Se oli muistaakseni semmoinen sidottu kirjanen, missä oli ton yleiskoneen ohje. Siinä oli hyvä pizzan pohjaohje. Mä oon sen tehnyt niinku määrätkin siitä saa, kun mä oon pistänyt tuplana ne määrät, mitä siinä ohjeessa. Nyt mä sitä löydän sitä rakasta kirjaa, missä oli se todellinen ohje. Ei vaan tuu silmä. Netistä se kyllä löytyi siellä hetkessä. Pitäisikö tekoäly ottaa käyttöön, kun oma äly. Lihakset ei riitä, niin pitää ottaa tekoäly käyttöön. Onko mä näin onneton on? Ei, mikäs toi on? Ei kyllä printerin käsikirjasta löydy mitään ohjetta. Mikäs tää on? On tää nyt sairasta. Se on vaan jossain hukaksissa se kirja. Hei, mikäs tuo? Mitäs tää on? Pidänkö mä teitä vaan jännityksessä, että tuleeko tästä nyt yhtään mitään alkua pidemmälle päästään tässä hommassa? En mä löydä sitä omaa kirjaa kyllä. On kyllä ihme, että noin iso kirjasarja ja siinä ei löydy edes mitään hyvää ohjetta. En mä löydä sitä. En löydä sitä ohjetta. Mä en löydä sitä mun ohjetta, missä mä viimeksi katsoin kyllä netistä. Haluaisin löytää sen. Hei, nyt löytyy. Nyt löytyi tämä. Tässä se on. Tässä se varmaan on. Tässä kirja. Tämä on sen yleiskoneen käyttöohje. Tällä mä meinaan sen pizza just teenkin. Tämä on se oikea varmaan. Missä mun lasit on? Kaksi
kauheasti lähdekirjallisuutta pitää lukea. Tässä se varmaan oli. Tämä on just tuolle yleiskoneelle siis oikeasti tehty. Missä se on? Ja se tulee tosi nopeasti tuolla koneella se pizza. Tää se täytyy. Tossa on. Täällä on useampikin. Arkipizza ja sitten on juhlapizzaa ja lauantai-pizza, joo, se on 61, nyt löytyy kuulkaa ohje, 61, lauantai-pizza, täällä on arkipizzaa ja sitten sitä voitte kopioida itsellenne tämän ohjeen, niin ottakaa vaan talteen kuvakaappauksia. Niin. Lauantai-pizza, vehnäjauhoja, tähän tuli maitoa, 1,5 desiä lämmintä maitoa, eli mun täytyy ensin käydä lähteä ostaa siis maitoa, mulla ei ole yhtään maitoa. Niin mä muistelin, että tässä lauantai-pizza-ohjeessa on maito. Joo. Eli me lähdemme ensin kauppaan ostaa maitoa, kun mulla ei ole maitoa. Mitäs muuta tähän tulee? Vehnäjauhoja on, suolaa, maitoa ei. Ruokaöljy on, hiivaa. Tomaat on, tää kerrotaan sitten täytteetkin kaikki. Joo, tämä se on. Tästä kun tuplaa noi määrät, niin tästä tulee justiin 2 pellillistä pizzaa. Toi se on. Eli kauppaan sitten ostaa maitoa. Niin, minä muistelin, että tuossa pizzaohjeessa on maito. Ja sitähän mulla ei ole nyt kotona täällä. Niin. Ja mitä tarjouksia sieltä on. Ensin sitä me otetaan vähän dopamiinia. Kattokaa, otetaan dopamiinia. Sitä löytyy täältä Markon jääkaapista. Dopamiinia. Tuossa on yksi pullo ja täältä löytyy sitten jo avattu pullo dopamiinia. Tästä otetaan hörppy. Mä en ole mitään, nimittäin tänään mitään vielä oikeasti syönyt. Nyt toi ei mahu tuonne. Tästä otetaan dopamiinia. Tässä on kaikki vitamiinit tallessa. Pieni lasi riittää. Tuossa on nätti lasi. Tota kai tarvii täyteen laittaa. Tämä on tosi hyvää. Tämä on itse tehtyä punaviinimarja mehua. Tässä on kaikki C-vitamiinit tallessa. Otetaan vähän dopamiinia. Tämä on hapottamalla tehty. Tämä on tosi hyvää. Minä ainakin tykkään. Näyttää se takaisin. Sitten voisi tarkistaa, onko tomaatit kypsiä, itse kasvatetut tomaatit. Ensin otetaan tästä drinksu. Tuommoista, että kaupasta saa. Tässä mulla on näitä tomaatteja, mitä mä oon itse kasvatellut. Katsotaan, onko tomaatit kypsynyt. Mä oon täällä omenoitten kypsytettävänä. Omenoista erittyy semmosia kaasuja, mitkä kypsyttää sitten tomaatit. Nää on vielä raakoja, nää tomaatit. Nää ei oo vielä kypsiä. Vähän siellä on, olisiko tuossa ehkä yksi tomaatti? Olisiko toi kypsä? Se on vielä kova. Saa vielä kypsyä, mutta nää vielä saa kypsyä. Niillä on omenat kypsyttää ne. Ne ei ole vielä ihan valmis. Laittaa ne tuonne takaisin purkkiin kypsymään. Siinä on mun koko kesän uurastuksen tulos. Nyt tippuuks tomaatti tonne. Mutta toi yksi tomaatti on jo aika kypsä. Tän ei enää ulkona kypsy, kun on sen verran on jo kylmää. Ne saa vielä laittaa tonne kypsymään. No. Mulla on jo kaikki tarvittava täällä kotona. Ai niin, ketsuppitilanne täytyy tarkistaa, että jos
ei ole riittävästi ketsuppia. Se on paha, jos syö pizzaa ja ketsuppi loppuu kesken, niin pitää ostaa lisää. Nyt ei pääse kaasu katoamaan, niin tarkistetaan ketsuppitilanne, mikä se on. Oho, hiiva tippu. Laitetaan toki huoneen lämpöön jo toi hiiva. Hiiva hyökkäs jääkaapista. Tosta taitaa olla kaikki ketsuppi. Tää on nyt vähän hankalasti, kun nuo dopamiinipullot. Tässä on semmonen 1/3. Voisi ostaa ketsuppiakin samalla sitten, kun käy sitä maitoa ostaa. Entäs onks mulla pizzamaustetta? Onko mulla pizzamaustetta täällä? Tossa pitäisi olla pizzamaustetta. Paulikin pizzamaustetta. Tää on ihan parasta. Sitäkin voisi ostaa lisää. Eli pizzamaustetta, ketsuppia ja maitoa. Siinä on ostoslista. Niitä täytyy lähteä ostamaan nyt. Ja tossa on se yleiskone tässä näin. Tällä se tulee nopeasti. Mutta se pitää se maito käydä hakemassa. Taas toi mittari tonne. Et saadaan sitä oikeesti tehtyä sitä lauantai-pizzaa. Maitokauppaan mars. Lähdetään hakemaan maitoa. Pitäisikö ostaa... Itse kun maitoa, miksi maitoakin on niin erilaisia? On punaista maitoa, sitten on sinistä maitoa. Se punainen maito taitaa olla sitä täysmaitoa. Kassikin pitäisi ottaa varmaan vähän jonkun kassin, mitä kehtaa näyttää YouTubessakin. Niin, nyt mulla kassi, mitä kelpaa tuota YouTubessakin, ja sitten on tämmönen mansikkakassi. Kengät saa jalkaan, niin päästään maito-ostoksille. Siellä on ihanan lämmin ilma, ei tarvi mitään hattujakaan ulkona. Mä vasta tulin rukouskävelyltä ja aamulla näitte, että mä kävin tuolla lenkillä ja hölkkäämässä. Nyt lähdetään sinne maitoa ostamaan. Mä en ehtinyt. Päivä tuli ihan yhtäkkiä, tuli 3:00, niin en mä ehtinyt ennakkoa ostaa. Lähdetään. Ja piti ketsuppia ja Heinzia. Nyt ostetaan Heinzia, vaikka toi Meiran ketsuppi onkin hyvää. Niin sen verran täytyy nyt juhlia, kun tuli noi YouTube-massit tilille. Niin ostetaan sen kunniaksi Heinz-ketsuppia. Yritin tuossa aamupäivällä saada sovittua, että olisin vähän tehnyt samanlaisia autojen korjauksia, mitä ominkin autoihin, mutta ei sitten saatu sovittua diiliä. Ei saatu. Vieläkin täällä ulkona on lämpimämpää kuin sisällä. 12 astetta oli mulla aamulla, kun heräsin kämpässä sisällä. Mitäs tossa on? Katsotaan, että onko tuossa 10 € seteli rypistynyt, mutta ei se ole. Mitäs te meinaatte tänään syödä perjantai-päivä? Tekeekö äiti ja isä teille omat pizzat? Minäkin tekisin omille lapsille pizzoja, mutta eipä ne ole paljon. Mun lapset oman isänsä tekemistä pizzoista on paljon kiinnostuneita. Niin
Olisihan sen voinut tehdä tietenkin ilmankin sitä maitoa, mutta se olisi ollut sitten ihan arkipizzaa. Nyt tehdään sitä lauantai-pizzaa. Täällä vähän pitkä matka lähtee supiin. Se olisi mentävä Jyväskylään. Ja sinä te olette varmaan, joku oli maininnut, että hän oli käynyt supissa syömässä, että kyllä kaupasta saa huomattavasti halvemmalla ne elintarvikkeet. Voi ihan itse tehdä, leipua patonkia ja laittaa sinne salaattia sisään. Ja se on hyvä siellä. Mä ainakin nyt melkein joka kerta, kun olen käynyt supissa, niin sitä punaviinietikkaa laittanut sinne salaatin päälle. Se antaa mukavaa semmoista kirpeyttä salaattiin. Oikein hyvä. Sitä on tottunut supissa käyttämään. Täällä on hyvin hiljaista ja rauhallista edelleenkin täällä Suolahdessa, vaikka on perjantai-päivä. Näytetään näitä katukuviakin täältä. Pääsette tähän toimintaan mukaan, kun hyvin on rauhallista. Tuossa Volvossa on muuten toi oikeanpuolimmainen ovi ollut jo yli vuoden päivät korjaamatta. Eihän se haittaa mitään menoa. Siihen on joku varmaan risteyksessä tullut. Hänkö on ollut sitten syyllinen, kun hänen autonsa oikealla puolella on klomma, koska oikealta tuleviahan täytyy aina liikenteessä väistää tasa-arvoisissa risteyksissä. Tänään sain jutella yhden sähkömopolian kanssa, vanhempi herrasmies tuolla majakkaravintolan vieressä. Siellä sain jutella. Hän oli semmoinen kolmipyöräinen mopoja. Sitten hän päätti hankkia siihen vielä lisäakun. Mä en tiedä, kuinka se lataus sitten onnistuu, kun litiumakkujen lataus on pikkusen vähän erilaista kuin lyijyakkujen kanssa. Se olisi ollut semmoinen ukrainalainen kaveri, mä olisin sen autoa fiksailu. Mutta tänään olisi ollut, täällä on riittävän lämmin, että kun pitää se 13 astetta olla lämmintä, että jos maalaa spraymaalilla ulkona. Nyt täällä on kyllä, ihan varmasti on 20 astetta vaikka. Tulisikohan sisään lämmintä, jos avaisi ikkuna ja laittaisi tuulettimen pyörittämään ulkoa ilmaa sisälle, niin tulisi lämpöä tupaan. Kyllähän se pizzauunikin lämmittää jonkin verran. Mukavia näitä penkkejä, missä voi istuksia ihmiset ja nauttia vapaista, kellä sitten vapaita. Meillä tupettajilla ei ole koskaan mitään vapaita tai työnhakijoilla. Itse mä lukeutuisin jatkuvasti. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että mä olen työnhakijana ollut ihan vuodesta 2008 lähtien. Haluan esitellä kaikkia, mitä mä osaan ja mihin mä kykenen ja minkälaisia ajatuksia mun päässä liikkuu. Minusta se on tärkeitä asioita, kun lähdetään työelämään. Ehkä se mullakin. Tuossa olisi muuten hyvä tuommoinen sermi. Mä en tiedä, onkohan se menossa roskiin. Se kyllä vesisateessa happanee tuossa S-Markin takapihalla. Mitä mä tuommoisella tekisin? Siihen saa kyllä hyllyjä laitettua ja siinä on itse asiassa niitä hyllyjä. Kattokaa, kun toi Mersu, se oikein tahallaan usvaa haluaa puskea tuolta pakoputkesta. Mikä saa ihmisen käyttäytymään tuolla tavalla? Miksi pitää auton päristä? Siellä on varmaan ollut toi mopovaihe jotenkin käymättä läpi. Tää ajelee kakkosella. Kakkosella vetää. Nyt se antaa tietää. Osaakohan se vaihtaa kolmosella? Tämmösiä nämä vanhukset on. Röökii polte. Sen takia se ei varmaan saanut kakkosvaihetta suurempaa päälle kuin röökipaloni. Joo, maitoa. Sitten jos löytyy sitä Paulikin pizzamaustetta ja ketsuppia. Siinä oli mun ostoslista. Sipulia mulla on. Sitä meinaan kanssa tarvitaan. Se antaa hyvää makua. Voidaan tsekkaa kanssa nuo tarjoukset samalla, että olisi mitään tarjouksia. Toivottavasti jos täällä
sitten ihmiset, jos täällä soi mutsakki, eli taustamusiikki täällä S-Marketissa, mun pitää pistää mutelle, valitan, mutta YouTube ei salli kaupallista musiikkia. Täällä tehdään lamppuhuoltoa ilmeisesti. Tomaatit on ostettu. Joo, tää soi musiikki, mun pitää pistää mutelle, ei voi mitään.
No niin, nyt te taas kuulette mua, kun tuolla tulee kaupassa aina juteltua ihmisten kanssa, että kuinka ne on saanut työpaikan. Ja tällä viikolla yhden naisen kanssa juttelin, joka oli, jos en nyt ihan väärin muista, niin oliko se 47 vuotta ollut töissä. Se on kyllä pitkä työura. Meikäläinen vasta 30 vuotta hakenut töitä. Ja onneksi on jo tunnustus. Oi, kattokaa, joku on polkupyöräkypärä unohtanut. Mitähän se täällä tekee? Jonkun lapsen kypärä, ihan ei mulle mahtuisi näin pieni. Mitähän se täällä tekee? Löytääköhän se vielä tästä? Ei näe pyörää missään. No. Toivottavasti hakee kypäränsä pois. Siinä on varmaan joku isä ostanut lapselleen polkupyöräkypärä ja nyt se sitten on jäänyt tohon noin. Toiset lapset ei saa koko elinaikana ehkä isänsä ostamia joululahja polkupyöräkypäriä. Niin sellaista se on. Maailman raadollisuus tulee ilmi näistä tosielämän videopätkistä täältä suolaista. Jos ollakin on tarvetta, niin mun mielestä voisi kauppiaat kysyä. Katsokaa, ihan hyvä sermi. Kunnon paksu vanerilevy on siinä. Ja se on tuo kaupassa ollut käytössä. Vaneria se on ja sitten tuossa on noita hyllyjä. Miksi tuo jakkarakin on pitänyt heittää pois? Eihän tuo muovi, jos se on jotenkin pyörät, en ei korjaa mitään tää kaupoissa. Niin eivät korjaa. Nyt me päästään tekemään sitä lauantai-pizzaa, ei mitään arkipizzaa. Lauantai-pizzaan tarvittiin maitoa. Ja nyt on sitten kahtakin erilaista pizzamaustetta, oreganoa ja tavallista pizzamaustetta. Se rykäsee tosi nopeasti sen taikinan, se yleiskone. Täytyy vaan lämmittää sitä hiivaa. Vettä pitää laittaa kiehumaan. Jos myöhään on ostanut pelarkoonia, niin se vie kukkiin. Näkyy ihan kauniita. Hyvä, että suolahdessa on jotain kaunista laitettu meille. Tuosta saisi kukkia. Pitäisikö ostaa ruusuja? Pizzaperjantain kunniaksi. Kasvaako tuossa tomaattia? On siinä tomaattia. Vai onko se muovia? En mene puristelemaan. Näyttää siltä, että kasvaisi tomaatti tuommoisessa ruukussa. Kyllä ne varmaan on ihan oikea tomaatteja. Onpas jännää. Tää kasvaa, paljonkohan tuommoinen tomaatti kasvi maksaisi. Täytyy käydä kysyä. Tuossa on 12 euroa, noiden hinta on laitettu. Onko ne halvempia kuin kaupassa? Käydään kysyä. Mä en ole täällä käynyt sisällä. Tää on kukkasuvanto. Oli ovi auki. Päivää. Mitä noi tommoset, kun ulkona kasvaa tomaattia tommosissa koreissa? Se on semmonen koiso. Ai se on koiso, mä luitin nyt tomaatteja. Ei oo tomaattia. Joo, no se olisikin ollut aika kiva. Mulla on tässä live-lähetys YouTubeen. Haluatko sä jotain mainostaa, että sulla olisi joku hyvä tuote? Mulla on semmonen pizzaperjantai menossa tässä näin. Pizzaperjantai? Niin, kävin maitoa ostaa, kun ei ollut maitoa. No meillähän on siis kukat kaikki niin. Syksyn väreissä täällä. Mä kuvaan tällä hetkellä itseäni. Haluatko sä, että mä kuvaan sinua? Marko Vanhasen YouTube, mulla on semmonen epämääräinen maina. Puhelin voi särkyä, jos se sulla apina suoraan. Tää on kuule roskiskamaa. Kaikki mitä löytyy roskiksista, niin se on kaikkein kestävintä. Se on kestänyt no niin. Jo sen roskiin heittämiseen. Joo. Ja sitten mulla on monta vuotta ollut käytössä. Kyllä. Ja hautausmailtahan saa hyviä kukkia just tähän vuoden aikaan. Sinne kantaa lähteä dykkailemaan. Niin. Voidaan me sopia joku toinen kerta, vaikka tehdä erikseen mainosvideo. Omistaja voi olla sitten siinä mainoksessa. Se niin joo, sä oot työssä niin, täällä. Töissä no sitten ei tehdä mainosta, kun joo. Se on itsekin kun 30 vuotta hakenut töitä ja 20 miljoonalta ihmiseltä kysynyt ja edelleen hain sitä töitä. Että kuka on niin aktiivinen ihminen, että se ruokaa laittaessakin hakee töitä. Niin no niin, se kyllä. Ei pidä vaarantaa, ei pidä ottaa riskiä. Että kaikkea hyvää. Joo, se oli koiso. Koiso. Se ei ole syötävä. Ei ole syötävä. Joo. Ei ollutkaan tomaatti. Joo. No hyvä. Kiitos sulla. Hei, Marko Vanhanen kiittää. Olihan mulla firman paitakin päällä. Niin.
Ei se ollut tomaatti, se oli joku koiso. Koiso oli. Nää tässä. Ei, mä menin niin häkellyksi, en mä kysynyt sitä edes hintaa, paljonko koiso hintaa. Kaikkea sitä oppii. Tää on siis koiso, eikä mikään tomaatti. Mä en edes tajunnut kysyä hintaa tolle. No, käykää itse kysymässä sitten, kun musta ei ole siihenkään. Siellä on jo asiakas, niin mä en vitti häiritä, mutta se on koiso, ei se mikään tomaatti. Mä olen, että se tomaattia kasvaa tommosessa purkissa. Munakoisoahan olemassa, mutta se on vissiin eri kuin koiso. Diadiakin olisi auki, mutta eipä mennä sinne. Mä oon siellä jo tänään käynyt. Pelasin Soinin kanssa vähän biljardia. Yhden pelin ehdin pelata, kun aamulla piti... Mä olinkin aika myöhään sitten siellä nakertajan kuntopolulla. Kun mä tulin, niin tää Viadia oli jo avattu. Viadia oli jo avattu siellä. Mä menin suoraan lenkkipolultani tonne vähän mehua ja pullaa vetää naamaa ja sitten vasta kotiin suihkua. Ja nyt mulla olisi ollut hommia tässä päivänkin aikana, niin kello vaan tuli yhtäkkiä 3 ja nyt pitää sitä pizzaa alkaa tekemään. Kun sitä on ilmoitettu jo aikaisemmin, niin se pitää säilyttää katselijoita kohtaan se luotettavuus. Mikäs tuolla on puiston penkillä? Onko siellä jonkun rahapussi? Onko se roska? Vanhuksilta jää yllättävän paljon kaikkea penkeille. Se on banaanin kuori. Onko se puusta? Siinä on ihan avaamaton, syömätön banaani. Onko se puusta, kun se on tippunut? Onko meillä suolaisessa jotain banaanipuita? Joo, toinen on ihan syömätön banaani. Kai se on jostain puusta tippunut sitten. Suolahan banaanipuut tässä asemakadulla. Veikkaan vähän, että sillä on semmoinen tarina, että kun tuosta Viadiasta on tänään saanut banaania, joku on ottanut banaanin ja sitten tuolla tavalla huonosti käyttäytyy, eli jättää roskat tuohon Viadia ulkopuolelle asemakadulle. Pitäisi kyllä vähän olla järkeä päässä. Et ihan niin kuin se kaijalaisen roskalava, mikä oli tässä Keiteleen tielläkin, kun sinne tuodaan kaikkea sohvia ja muita, niin sitten se vaan loppuu. Sitten ihmiset ihmettelee, kun joutuu viemään niin kauas tavaraa, kun aikaisemmin oli yrittäjä, joka hoiti heidän puolestaan asioita. Niin kohta se toi Viadi ja kyllä banaanit jätetään tuohon penkille vaan, niin ei voi ymmärtää. Mä oon niin suuressa kiitollisuuden verassa velassa tuolle Viadialle, sieltä saa niin paljon usein ruokaa. Nytkin mä oon tänään hakenut sieltä koko viikonlopun tarpeeksi banaania. Mä varmaan ehdin kaikkea syödäkään. Pakko ne on kuitenkin syödä, kun ne on sieltä käynyt hakemassa tätä pizzaa. Tosiaan, jos mä 2 pellillistä teen sitä pizzaa, niin siitä kyllä riittää ihan koko viikonlopuksi. Me voidaan vähän aikaa haastella mukavia siinä, kun pizzataikina nousee. Mä voisin vaikka katsoa, onko siellä mitään snooker-pelejä, mutta mä en voi niitä näyttää teille. Voin vähän selostaa, mitä siellä tapahtuu. Mutta näyttää niitä ei saa, se ei sovi YouTubein. YouTube ei sallista kaupallisilla kanavilla näytettäväksi snookeria, mutta ainahan sitä voi puhua. Ja tällä viikolla näin ihan ihmeellisen 4 pallon kyydityksen. Oliko se Stuart Pinkham vai kuka? En muista, nyt ei ole, mutta 4 pallon kyydityksen näin tällä viikolla, mikä on kyllä uskomatonta. Mutta kaikkein hauskin peli tällä viikolla on ollut toi Tom Fordi pelasi semmoista 17-vuotiaista kaveria vastaan. Tom Fordilla oli hirveän huono tuuri, sitten se oli varmaan vähän väsynyt. Ja siellä nuorella kaverilla kävi hyvä tuuri. Se kyllä hävisi sen Tom Fordin, mutta se meni 10 freimille ennen kuin sitä voittaja selvisi. Joku on muuten ostanut ihan uuden Fordin, tai ilmestyi keväällä tähän katukuvaan. Se on ihan uusi Fordi. Autollakin voisi käydä lähteä ajelemaan jonnekin, jos olisi vain sitä bensaa varaa ostaa. Kauhean kallista tuo auto oli, on kyllä, ei se vaan.
käsittää, mutta kyllähän mä oon YouTubein massilla, mutta sitä ei, kun 128 euroa, niin ekstra rahaa, niin ei sitä oikein, sen menee ihan hetkessä. Hyvin tarkkaa, täytyy ajatella mihin sen käyttää, ei sitä voi lähteä noin vaan mielijohteista ajella, pitää olla joku oikeasti jonnekin menoa. Mennään tänne. Osoitehan oli Keiteleentie 2-4, sitten kun pizza höyryävänä otetaan tuolta uunista, niin olette toki tervetulleita maistelemaan, mutta nimettömänä mulla ei tule yksikään ihminen kämppää, että paperit pitää näyttää. Mun talo, tai mun kämppä, mun säännöt. Siinähän voitte itkeä maailman tappiin saakka, miksi Marko on niin julo. Kyllä, mä en tosiaankaan mitään nimettömiä tyyppejä oma yksityistilaani ota vastaan. Se on ihme juttu, että siitä jotkut vielä haluaa väitellä ja purnata, että mä oon ikävä tyyppiä. Pakko laittaa valo. Ajattelin, että säästän yhtiön sähköä. Kun tippu toi avainnippu kädestä. Sokerit, mä, jos huomasitte, niin mä juoksin siellä kaupassakin pieltä lenkkiä, kun sokeri oli loppu, hieno sokeri, ja mä muistin sen sitten siinä kassalla vasta. Piti hakea. Mulla oli jo siinä ne ostokset tiskillä, niin siinä vaiheessa vasta muistin, että on sokeri on loppu. Piti lähteä siitä. Just nää kauhean suosion saa nää pizzaperjantait, niin tästähän voisi vaikka pienen pizzerian tehdä. Aamulla hotelli ja siihen kylkeen pieni pizzeria. Tai aamulla useampi keittiö. Mä voisin monta pizzaa valmistaa samaan aikaan. Melkomoinen sekayrittäjä tai sekasin oleva yrittäjä. Kumpi se menee teidän mielestä? Oleks mä sekayrittäjä? Täällä on muuten kanelibasilikaa. Voisikohan kanelibasilikaakin laittaa pizzaan? Tossa sitä kasvaa. Ai niin, yksi onneton. Nää on hyviä nää kukatkin. Yksi onneton, kun mun meni yksi tomaatin varsi meni poikki. Laitettiin vesipulloa ja sitten se kasvatti siihen komeat juuret. Mä istutin sen multiin, niin käydään sitä kuvaamassa tässä. Tai käydään kuvaamassa sitten, muistuttakaa mua sitten, kun on saatu toi pizzataikina nousuun, niin sitten käydään kuvaamassa sitä tomaatin ihmeellistä elämää, kuinka se on alkanut kasvamaan. Nyt alkaa semmoset rähinät pizzojen kanssa. Mun täytyy varmaan laittaa puhelin tuohon telineeseen, muuten se on kädessä, se on vähän ilkeä vehje. Ottakaa pieni hetki, mä taas säädän täällä. Mä annan tuon telineen tuolle puhelimelle. Ja sähköäkin saada varmaan. Missä se nyt on? Eihän siitä ole kuin vähän aikaa, kun mä sitä käytin. Se on niin lähellä tietenkin se teline, että mä en vaan sitä sen takia. Kun mä oon sen omasta mielestäni ihan tänäänkin vielä nähnyt. Miten tää tupettaminen voi olla näin vaikeeta näiden kaikkien vuosien? Se on varmaan täällä keittiössä, kun kaasti on valmiina. Se on varmaan täällä keittiössä. Mä oon ihan varmasti sen tänään nähnyt. Ja nyt en mä löydä sitä telinettä. No hoidetaan nyt ainakin se lataus, virtalähde. Valotko mun täytyy laittaa, että mä löydän valot. Täällähän se oli. Nyt löytyy. Nyt se sitten löytyy. Tämä vekotin, tämä. Laitetaan lataus paikoilla, ettei tupettaminen ainakaan sen takia keskeydy, että se
Sähköt lakkaa. Toivottavasti mä en nyt tiputa tätä puhelin, kun tässä yhteydessä monta kertaa on just tippunut, kun mä irrotan sen tästä lompakostani. Lähden nyt nätisti irti. Hyvä. Ei ole tippunut vielä. Tässä kohtaa se voi tippua. Toivottavasti ei tipu. Tää pitäisi tehdä jonkun tyynyjen päällä. Hyvä. Onnistuin saamaan sen kiinni. Eikä se tippunut. Tää on rikki tää kolmijalka, mikä tässä on. Ottakaa pieni hetki, mä sain idean, mitä mä voisin. Tää osoittaa väärään suuntaan. Ottakaa pieni hetki. Mä sain idean, missä mä voisin pidellä tota noin. Tässä on tämä. Tätä mä meinaan hyödyntää. Pitäisikö laittaa värivalotkin tuota pizzaperjantain kunniaksi? Tehdään se. Diskovalot. Mä tuntuu olevan monella tubettajalla suosittu juttu. En tiedä miksi on. Nyt laitetaan tähän tää tölinä. Tähän pitäisi oikeasti saada jotain valmennusta tähän tupettamiseen. Jatkuvasti on näitä kaikennäköisiä haasteita. Pysyisiköhän tämä nyt tässä ihan oikeasti? No. Kyllä se siinä kuukaa pysyy. Mä en saa sitä vielä kallistettua. Vähän vinossa se on. Pystykö mä sillä tekemään mitään? En pysty paljoa kyllä tekemään. Hei, nyt mä tuohon väliin laitan jotain. Vaikka tuon laitan tuohon väliin. No nyt, se pysyy tuossa asennossa. Hyvä. Tässä on hyvä. Tässä on hyvä kuvakulma. Toi saa riittää. Eli aloitetaan vettä laitetaan tuohon. Kielumaan. Mulle ei edelleenkaan tule edes kuumaa vettä tänne keittiöön. Se on se vaikea projekti saada se kuuma vesi tulemaan. Ton putkarin piti tulla tänne, ties kuinka monta kertaa, mutta ei se koskaan tule. Sellaisia viinajuojat on, että ne puhuu ihan lämpimikseen. Joka ikinen. Miksi kaikki viinajuojat on ihan samanlaisia? Puhuu ihan tyhjää. Tyhjällä käyvät. Leipää me ei tarvita. Missä toi näkyy tää diskovalo? Mihin mä tän laitan? Olisiko se tässä hyvä? Tossa hyvä. No siinähän se on kaunis kuin mikä. Tota me tarvitaan. Tähän voisi laittaa pizzamaustetta. Ei nyt tähän se pizza ensin. Tää menee ihan tämmöiseksi jonninjoutavaksi säätämiseksi, kun ei keskitytä siihen oleelliseen juttuun, mitä ollaan oikeasti tekemässä. Toikin kukaan mulle antaa anteeksi tonne, kun mulla ei ollut edes maitoa täällä, kun mä teen sitä lauantai-pizzaa, enkä mitään arkipizzaa. Moni on varmaan peruuttanut tilauksen sen takia, että homma ei oikein hallinnassa, voidaan sanoa ihan rehellisesti. Homma ei ole hallinnassa. Ja nyt se alkaa tää homma näiden mittauksella. Tuossa meillä on mittakuppi. Avataan sitä jauhopaketti. Toikaan ei tullut edes päälle toi vedenkeitin, vaikka mä laitoin vedet siihen. Kyllä tää tästä kuulkaa vielä alkaa me sujumaan.
osaakohan se tehdä mitä toi, joka on jossain pizzeriassa töissä, niin osaako tehdä sitä mitään muuta kuin pizzaa, jos siltä pyytää jotain, että teepäs mulle unkarilaista tai ukrainalaista gulassia, niin mahtaako onnistua? Monipuolisuudessa on se se huono puoli, että kun hän joutuu palauttaa kaiken maailman asioita mieleen. Kyllä mä oon hyvät pizzat kuukaa tehnyt elämän aikana ja tulen tekemään vielä paljon pizzaa. Arkipizzaakin ja lauantai-pizzaa. No, mikäs tässä nyt on? Tässä tulee näin päin. Toimiihan tää. Kokeillaan, jos toimiiks tää. Tää toimii. Tää toimii kuin junan vessa. Mihin se lähti nyt se, se sekotin osa siitä? Tuolla. Tuolla. Laitetaan tää paikoilleen. Ja tänkin voi... Tänkin voisi huuhdella. Ja kaikki on tota, tosiaan, siis tää on ihme juttu, että tää ainakin, voi sanoa, että on kohta 20 vuotta siitä, kun vaan tämän koneen dyykannut ja edelleen niin kuin palvelee. Minkälaisia ihmisiä nämä on, mitkä heittelee näitä tavaroita roskiossa? Minä dyykkaan jonkun yleiskoneen ja käytän sitä 20 vuotta vielä sen jälkeen. Niin miettikää ihmiset oikeasti, mihin tämä maailma on menossa. Siis 20 vuotta on aika likipitään kulunut siitä, kun mä tämän Kangasalan siinä paloaseman kohdalla oli, siitä sai hakeakin sitä tavaraa. Niin siitä haettu. Ja edelleen mulla on käytössä tää. Ja ihan roskiskamaa. Niin ei, ei ihmiskunta tule kestämään. Ei tule. Sitten mä oon kadottanut jo sen pizzanteko-ohjeen. Missä se on? Täällä. Lauantai-pizza. Eli kun me tehdään tuplamäärä, niin me laitetaan 6 desiä laittaa, tai en mä tiedä, jos ei sit tuukkaa ketään, niin mä kuolen johonkin pizzaan. 1, katsotaan kuinka täyteen tää tulee. 2, tästä tulisi 1 pellillinen. Jos ei tuu ala ilmestyä niitä kavereita pizzaa syömään, niin en mä viitti hirveästi tehdä pizzaa kuolevia. Mä teen 1 pizzan ja teen sitten lisää, jos tulee niitä pizzan syöjiä. Sitten suolaa. Sitä mitattiin T-lusikalla. T-lusikka on vähän isompi. Ja 0,5 T-lusikallista suolaa tulee tähän. Siinä on nyt 0,5 teelusikallinen suolaa. Tuosta tulee siis 1 pellillinen nyt se pizzaa. Sitten 1 ruokalusikallinen öljyä. Tässä on öljy. Nyt ei puhuta enää teelusikallista, vaan ruokalusikallinen öljyä. Siinä on 1 ruokalusikallinen öljyä. Mitäs muuta? Sitten 0,5 pakettia hiivaa, eli tästä 0,5 paketilla. Kohta meillä tulee tuota vettä.
tässä on nyt jonnekin rasiaa. Loppuviiva, se on ihan täysin käyttövalmista kamaa. Tuolla on tämmönen pieni ja näyttö. Ei se ole liian mitään tuolla. Ois kyllä matalempiakin. Siinä meillä on loppu hiiva. Mihinkä ne loput hiivat nyt, kun mullahan oli täällä kaksi pakettia tätä hiivaa. Kyllähän kun tekis vaan useammin, niin se kävis nopeammin. Nyt mä en löydä sitä. Otetaan täältä samalla. Valkosipulia mä haluan ehdottomasti. Yksi sipuli saa riittää. Ja kun on yksi sipuli vaan kyseessä, mä otan kyllä pienemmän paistin päämän. Noin isossa sitä tekemään. Mä oon tuolla yläkerrassa. No mä käyn hakemaan. Mä käyn hakemaan pienemmän aistinpannan tuolta yläkerrasta, kun mä käyn sitä kattoo sitä tomaattia, kun se on alkanut hirveästi viihtymään siellä. Eli siinä on nyt jauhot. Maitoon liuotetaan toi hiiva. Kauppakassi on vielä tässä jalkojen juuressa, eli tähän maitoon liuotetaan tää hiiva. Mut se ei saa olla liian kuumaa tää käden lämpöstä. Ja paljonko sitä maitoa nyt sitten tuli? Puolitoista desiä maitoa. Tuleeko tähän nesteitä nyt liikaa? Me laitetaan sitten jauhoja enemmän. Siinä on yksi desi. Sitten puolitoista desiä. Lisätään tuota jauhoja sitten, jos se tuntuu liian lötköltä toi taikina. Mulla olisi ollut täällä jääkaapissa oikein hyvin toimivaa juoksevaa rypsiöljyvalmistettakin. Olisi ollut täällä. Sekin olisi sopinut hyvin pizzan tekemiseen. Tuohon pitää nyt. Nyt mä tarviin sitä lämmön mittausta. Tätä tarvii nyt tähän hommaan, kun mä tein tästä käden lämpöistä tästä tuotteesta. Nyt se on 11 astetta huoneen lämpöstä. Oho, paikotellen jo 30 asteista, 27 astetta. Se pitäisi siihen 37 asteeseen saada. Sen verran laitetaan siihen kuumaa vettä. Että nyt näyttää 30 astetta. Saa vielä laittaa vähän vettä lisää. Oho, kävi välissä 39 astetta. Nyt ei passaa yhtään. 38, 37,5. Se on nyt just sopiva. Se on just sopiva. 37 astetta. Että jääkö se toi näyttöön toi? Jäi näyttöön. Nyt se on just sopiva. Nyt on just sopiva. 36. Se kävi tuossa 37 asteessa. Mutta me tarvitaan vähän jauhoja, koska mä laitoin tätä vettä siihen nyt. Tämä laitetaan nyt tänne. Ei tähän. Se on vielä
Vielä tuota hiivaa, ei se ehtinytkään liuta kaikki tuon lämpimää maitoa vielä. Ai niin, ruoanlaitossa tärkeä juttu on pestä kädet. Nyt on kädet pesty. Sitten tää hiiva pitää saada sulamaan tänne maitoon. Mä saan sen parhaiten, kun mä kädellä sitä tökin tänne. Toivottavasti tää hiiva toimii. Nyt se on siellä. Siellä on suolat, siellä on maidot, siellä on jauhot. Ja sinne tulee vähän vielä lisääkin sitä jauhoja. Koska mä laitoin sen veden sinne sitten. Sitä oli enemmän kuin tuossa ohjeessa. Semmoinen vajaa puoli. Ottakaa pieni hetki, kun mä kuivaan tätä kippoa. Kaapissa olisi ollut enemmänkin näitä desin mittakippoja. Että mä vähän turhaa duunia teen tässä, kun mä tää kuivaan. Mä otan tuohon vielä tuon verran jauhoja tyrkyllä. Ai. Sitten tarvitaan kansi. Tulee tosi nopeasti tää. Onks siinä nyt kaikki? On. Ai niin, vois laittaa tohon ja valkopippuria tohon. Tohonkin systeemiin. Laitetaan sinne ripaus. Ripaus valkopippuria tähän. Näette kuinka nopeasti se tulee toi taikina tässä koneessa. Mä joudun laittaa jauhoja sinne lisää. Jauhoja lisää täytyy laittaa. Sitä vettä oli siellä sen verran enemmän. Tää on vähän tuonne paakkuun tuonne paikkaan. Toi taikina. Täällä kyllä tulee toi pizzataikina tulee kyllä ällistyttävän nopeasti, eikä tarvii käsin vaivata. Tietenkin siinä on se oma vaiva sitten, koska jää tuonne koneeseen ja koneen puhdistus on sitten vielä. Mikäs tässä nyt on, kun tähän tuntuu vieläkin tarvittavan jauhoja lisää. Sitten tulee semmoinen, melkein semmoinen niin kuin pallo sitten, kun sitä on oikea määrä. Tämä on niin hiljainenkin tämä kone. Vielä vähän. Tunnen tuon koostumuksen, milloin se on oikea. Se alkaa ole vähän vielä lisään sinne jauhoja.
hyvä kone joo. Laitetaan nyt, se saa tuossa seistä nyt tuossa parikymmentä minuuttia. Se saa pistää tästä timerista nyt parikymmentä minuuttia, niin se saa sitten tuossa kohota toi. Mites toi nollataan? No. Ai niin, noita yhdessä, no niin. Laittaa siihen parikymmentä minuuttia, se saa kohota. Mitä se näkyy tuonne teidän näytölle? Parikymmentä minuuttia saa toi taikina kohota. Noin, sitten start. No niin. Nyt me odotamme sitten tota, että taikina alkaa. Tuo voi sammuttaa tuon valon. Tämä laitan taskuun. Mä kuulen sitten, kun se hälyttää. Tässä ei oikeastaan muuta ole tehtävissä. No sipulin mä voisin pilkkoa tässä välissä. Ja sen vetään sitten tällä koneella. Mä vedän tuon valkosipulinkin tähän samaan. Samaan vedän. Tuossa mulla on vähän kohtaa leikkuu lauta. Tän vois käsitellä tän sipulin. Mennään sit kattoo sitä tomaattia, mikä on tuolla lähtenyt ihan villiintymään. Mä en oo sitä nyt kastellaan se samalla. Mä en oo sitä eilen ainakaan käynyt edes katsomassa. Vettä mä laitoin sille kyllä tällä viikolla ainakin kerran. Oon käynyt just sen kaksi kertaa. Siinä meillä on sipuli. Kerrota sipuli. Sitten otetaan täältä valkosipulia. Tuossa vaikuttaa vielä olevan. Ei, toi on mennyt pehmeäksi toi kynsi. Toi on vielä hyvä. Mä ajattelin, että mä olisin istuttanut näitä valkosipuleita, mutta nyt ne tulee syötyä. Saan sitä valkosipulia. 2 vuotta kestää kasvattaa. Katselisitteko te 2 vuotta valkosipulin kasvatusta? Toki on mennyt pilalle. Nämä on vähän vanhoja nämä valkosipulit. Tuosta voisi vielä saada. Tuo on semmoinen kova. Pinnalta vaan on vähän homeessa. Ai niin, nyt ette uskalla tulla syömään, kun mä käytän homeisia valkosipulin kynsiä. Ja aika reilustikin käytän valkosipulia. Tähän pizzaan tulee kinkkua, tomaattia, sinihomejuustoa, ei mitään hirveitä kaikkia mahdollisia mausteita, mitä taivaan alla kasvaa, ei suinkaan, pystytään kohtuudessa. Se varmaan niistä monessa
pizzeria pizzoissa heti olekaan valkosipulia, kun kaikki ei välttämättä tykkää valkosipulista, se on niin terveellistä. Sitten toi vähän homehtunut, on se pilalla, ei tota voi käyttää. Ei voi käyttää. Olisiko täällä vielä terveitä kynsiä? Onko toi terve? Siinä meillä on kaikki valkosipuli. Taas nämä roskat roskiin. Missähän se oli se marka? Nyt tuossa on toinen. Tässä on mulla useampikin näitä valkosipulin pusertimia. Se toinen olisi ollut tuolla yläkerran keittiössä. Mä olin jo vähällä lähteä hakemaan sitä sieltä yläkerrasta, mutta onneksi löytyi tämä. Tämä pienempi. Toivottavasti tämä hajoaa. Noin. Tämä on muuten tämä sekotio on mun entisen vaimon. Se ei jostain syystä sitä halunnut. En mä tiedä, muistaako sen. Se ei olisi mun oma. Se pitää toi sipuli. Tämä on kätevä, kun tässä on tämä kansikin. Voi laittaa jääkaappia, eikä tuoksut tule sitten tuolta purkista. Tää on hirveän terävä tää terä. Se on varovainen. No niin, nyt me ollaan nämä tärkeimmät hommat tehty, niin voidaan laittaa täydentää tuota pizza. Tuleekohan siitä nyt sitten Paulikin pizzamaustetta, kun sen laittaa siihen Paulikin purkkiin, vaikka se on jotain Meiran tekeleitä. Näin niitä ruokaväärännöksiä vaan ihmiset tehdään. Näin niitä syntyy. Pistääs noin loput valkosipulit, jos tulee vielä noista kaivettua jotain. Sitten otetaan täältä maustepurkkeja. Tää homma meidän piti tehdä. Mulla piti tässä olla, tossa on hyvä ratti. Tänne laitetaan Meiran pizzamaustetta Paulikin. Mistähän saisi tuota Paulikin alkuperäistä pizzamaustetta? Minusta se on parasta. Ei tämä Meira ole niin hyvää. Nyt meillä on pizzamausteet siinä purkkiin laitettu, sujautettu.
siinä on oreganoa ja tuossahan on tuota kuumaa vettä, niin sen mä ottaisin teemukia sinne, kun mennään sitä tomaattia katsomaan. Tomaatin ihmeellistä elämää, parikymmentä minuuttia. Noin, sitten me tarvitaan teekuppiin hunajaa. Sitten vaan odotellaan vielä, paljonko meillä on. Ei meillä ole enää kuin 9 minuuttia aikaa. Se menee nopeasti teetä juodessa. Mä otan teidät mukaan, en jätä teitä tänne hiljentyneeseen keittiöön siksi aikaa, kun mä oon tuolla tomaattia katselemassa. Mennään sitten katselemaan sitä tomaattia. Tältäkin voi sammuttaa valot. Otetaanko lämpömittari mukaan, näette miten, minkälaista lämpöä täällä on. Katsotaan mitä tuossa näyttää tuo lämpötila. Nyt näyttää 19 astetta, että lämmennyt on. Mulla on tuolla yksi toinen mittari, mistä mä tarkkailen sitä lämpöä. Mutta nyt mennään sitä kattoo sitä kasteleista tomaattia ja mitataan samalla lämpötilaa tuolta käytävältäkin. Että teekupin kanssa, että aika raskasta. Tuossa mulla on noin sisätohvelit. Ai niin, lähilasit voisi ottaa, että näkee lukea teidän kommentteja. Ne meinas unohtua. Onkohan siellä mitään hyvää snooker-matsia justi alkanut? No, olen mä niin paljon snookeria kyllä katsellut. Mä oon laiminlyönyt teitä ihan kokonaan. Te tupeen tuijottajat, Marko on laiminlyönyt teitä ihan oikeasti. Ei tällaista pitäisi näin pitkään eroahdistusta, ei pitäisi kenenkään kokea. Mennään tänne katsoa tomaattia. Ai ne jouluna. Jouluna noi kasvit kyllä. Mitään tee. Tää kastella sitä voi kyllä ja se on vihreä täällä. Varmaan raikastaa ilmaa. Tuossa noin. Siinä se on. Onks toi oksa? Toi on vähän taittunut toi oksa. Se pitäis vaan. Se menee poikki. Ei sitä uskalla vääntää. Se on ihan tuonne. Kyllä se kukkii. Kattokaa tuo. Voisi vähän pölyttää sitä. Onko täällä muita kukkia? Tuolla on kanssa. Tällä tavalla me voidaan pölyttää näitä tomaatteja. Olisi se ihme, jos se tekisi joulutomaattia. Nyt se on pölytetty. Joulutomaattia. En tiedä miten käy, mutta kyllä se kastellahan sitä pitää. Otetaan sinne vettä. Noin. Nyt se on kasteltu. Hienosti se kasvaa. Täältä näette mun ooppelit. Mä voin niitä täältä tarkkailla. Tarkkailla täältä. Tuossa on tuollainen tarkkailukeskus. Ooppelin. Kuinka ooppelit voi? Siellä ne on, molemmat ooppelit. Molempia on paikka maalattu. Olisiko teillä jotain? Lähettäisikö käymään jossain vaikka jonnekin Keski-Eurooppaan, jos haluaisitte, niin Marko voisi luottaa teidän auton kuljettajaksi. Hääkeikkaa voisi tehdä.
Hääkeikkaa tosiaan voisi tehdä, että olisiko kiva Opeli hääautona. Onhan se tyylikäs peli kyllä, ei siinä mitään. Hyvin muotoiltu ja antaa hiljaista kyytiä. Mä laitan lähilasit päälle, niin te voitte jutella mun kanssa. Sitten toi kello alkaa jossain kohtaa se alkaa sitä kelloa hälyttämään ja meidän täytyy lähteä sitä taikinaa levittämään pellillä. Vietetäänkö me tässä ihan hiljaa, kun me tässä nyt sitten ollaan, vaikka meillä on lähilasit päällä ja odotellaan sitä pizza kohoamista. Ei meillä ole enää kuin 4,5 minuuttia aikaa. Saisikohan tämä johonkin tähän paitaan kiinni tämän mittarin. Tekin näette sitten paljonko aikaa odotetaan pizzaa vaivaamaan pellillä. Ja sitten saa siinä pellillä taas toiset 20 minuuttia kohota. Nyt sen pitäisi näkyä tästä jotenkin. Jotenkin pitäisi näkyä mahdollisesti. Sitten olette ihan hiljaa. Teillä on 54 siellä ja 17 yläpeukottanut. Mä en oikein ymmärrä tuota yläpeukutusjuttua, että mikä siinä on ideana. Sipulia tosiaan tarvitaan, kun tulee sinne pizzan päälliseksi tulee sitä sipuli, valkosipulijuttuja. Kinkkua tulee ja tomaattia ja tomaattimurskaa ja tietenkin juustoa ja sinihomejuustoa. Eihän mulla mute ole päällä tää. Ei oo. Kyllä äänet pitäisi kuulua. Ops. Vähän otin vahingossa sovellutuksen pois. Mä jo oikein odotan herkullisia pitsoja, että pääsen syömään, kun on vielä haitsiin ketsuppiakin, niin mikä sen parempaa. Tässä huoneessa mä joskus treenaan, nyt tänä aamuna kun lähdin lenkille. Naapurit suoneet rauhan tälle päivälle. Ainakaan ei tänään uhattu turpiin lyödä, että ne on kyllä ihme agendoja tai semmosia. Että niin kuin turpia. Ei ne muuta ole sanonut, että turpia pitää lyödä. Mikähän siinä on, että haluaa satuttaa. Ensin teet kauhean vaivan siinä, että oot hyvässä kunnossa, jaksat juoksee tuolla. Ja toiset haluaa niin kuin romuttaa toisen ihmisen kropan. Ei, sitä ei voi ymmärtää. Mutta nyt tämä ajautuu sivuraiteelle tämä meidän pizzanpaistohomma, jos me aletaan naapureista tässä puhumaan. Että rauhassa saan olla täällä, kun ainakin on saanut. Ei se uhkaileminen, kun ei se ole toteutunut, niin on saanut olla terveenäkin vielä. Siellä alkaa vähän pilkistää. Yläpeukku aina parempi kuin alapeukku. No ei niitä näy niitä alapeukkuja tässä. Ihmiset, kyllähän ihmisten pitää saada ilmaista mielipiteensä, mutta jos ne tekisi sen vielä omalla nimellä, niin se olisi niin kuin, sitten, ei siinä ole mitään järkeä jollain nimimerkillä ilmaista mieltä. Rapea pekoni on kanssa hyvää. Tähän pizzaan ei tule pekonia. Muuta saattaisi löytyä pakastealtaasta saattaisi löytyä vaikka pekonia. En yhtään ihmettelisi, jos siellä vaikka olisikin pekonia, mutta nyt ei tule tähän pizzaan pekonia. Valkosipulia, tuoretta tomaattia ja kinkkua ja sipulia. Ja ei laiteta liikaa niitä aineksia. Oletko paljon muiden tubettajien kanssa tekemisissä? Samaa voisi kysyä heiltä, että ovatko muut tubettajat Marko Vanhasen kanssa tekemisissä? Eivät he ole. Markit Rantasalon kanssa ehkä eniten on tullut. Mä lähetän sille joskus mukavia valokuvia mielenkiintoisista kasveista ja sitten se pitää niitä arvuuttelujuttuja. Tänäänkin varmaan 9:ltä Markit Rantasalo striimaa ja sillä on niitä kuva-arvotuksia.
Olisi kiva vaikka Margit Rantasalon kanssa käydä jossain kahvilla Helsingissä Itäkeskuksessa, missä se liikkuu. Aika useinhan se on siellä kompassitasolla siellä Itäkeskuksen pihassa. Ja metrolla kulkee. Eipä juuri. Ja sitten tietenkin toi Rela Office, se on ihan järkiveikko, mutta harmi, että se käyttää sitä Alkoma Hallia, mistä mä en sitten tykkää. Siellä on mielenkiintoinen, kun valmistui siellä. Hei, nyt soi kello. Valmistui Relan kylppärin remontti. Käykää ihmeessä katsomassa. Nyt siinä on, sitten kun laitetaan se pellille, mutta sitä ennen kuin pellille laitetaan ne, niin siinä voidaan paistaa vähän sitten sipulia ja pilkkoa tomaattia jo valmiiksi. Laittaa jossain kohtaa jo pizza uunikin päällä. 20 minuuttia se on nyt saanut nousta se taikina. Saa kyllä riittää. Tokihan sitä olisi voinut tehdä sitä pizzataikinaa. Mä mietin sitäkin, että olisinko mä vaikka eilen illalla tehnyt valmiiksi pizzataikinaa ja jääkaappia sitten aamulla alkanut tekemään siitä, mutta mä haluan näyttää teille kaiken. Koko prosessi näytetään, miten pizza tehdään. Ai niin, mutta mä en ole näyttänyt teille, mistä mä oon saanut nuo jauhot. Ne on tuosta, kun Vapaa-seurakunta jakaa tuossa niitä kauppojen ylijäämätuotteita, niin siitä on saanut noita 00 jauhoja. Siitä ne on tullut. Kumpi on maukkaamaa, pizzerian pizza vai omatekoinen? No, ainakin itse tekemällä pizza, niin saa just semmoisen kuin haluaa, että on monenlaisia pizzantekijöitä, mutta ne jauhot on tosi tärkeässä asemassa. Pitää olla oikeita pizzajauhoja. No niin, nyt sitten lähdetään sitä levittää pellille sitä pizzataikinaa. Paljonko täällä oli lämmintä? Tähän paistaa aurinko. Ottakaa pieni hetki tuosta seinästä. Mitataan tuosta seinästä. Paljonko tässä huoneessa on lämpötila? Täällä on 20 astetta. Mennään sitten mittaan vielä tuolta mun kämpästä. Mutta siellä tien puolella on viileä, kun sinne ei paista aurinko. Mennään mittaan sieltä, paljonko täällä. No nyt mä viittin laittaa valoja tähän. Ai niin, toisaan mulla valot tässä puhelimessakin. Paljonko on lämpötila tuossa? Laitetaan valo päälle. Nyt on valo päällä. Tää taas tästä. Tässä on 17,5. Toimiikohan toi yläkerran hotellin lämpömittari? Onko hotellin huoneen lämpömittari hajonnut? Onkohan siellä ketään asukasta tullut tässä huomaamatta? Koputetaan. Siivous tulossa. Siivoo ja täällä vaan koputtelee. Mutta vuokratkaa ihmeessä tätä kämppää Airbnb:n kautta. Airbnb-kämppä. Pitäisikö pizzauunia käyttää? Otetaan toi pizzauuni tuotantoon. Mä teen tossa sen. Jaa, mutta mulla voi olla niin paljon sitä pizzaa. Paljonko täällä on? Paljonko toi näyttää? Tästä mä nimittäin. Se näyttää nyt 17 astetta. Valehteleeko nämä eri mittarit? Kyllä tää pitää paikkaansa. 16,3. Ja tää näyttää sitten tuossa näyttää jotain 17 astetta. Kyllä tää aika hyvin pitää paikkaansa. On aika tarkka. Mutta täällä on tosiaan näin hieno sänky täällä hotellihuoneessa. Et tulkaa ihmeessä tänne, varatkaa huoneita. Iso telkkari on. Sitten täällä on tämmönen enkeliteema.
tämmöinen enkeliteema on täällä hotellihuoneessa. Täällä on paljon tämmöisiä enkeleitä. Ne valvoo teidän unia. Enkeliteema. Tossakin on joku enkeli tuossa taulussa varmaan. Että täällä on oikein hyvä sänky nyt. Et jos tykkäätte tämmöisestä enkeliteemaisesta hotellihuoneesta, niin varatkaa ja vuokratkaa Airbnbn kautta. Ja niin, mun piti toi pizzauuni ottaa. Mitenhän mä saan, kun mulla on Teemu-kikin vielä kädessä. Tää lämpenee vähän kuumimmaksi. Tää mä joudun tekemään kaksi eri reissua. Mulla on tavaraa niin paljon. Voinko mä laittaa ne tuonne pizzauunin sisään? Laitetaan sitten tonne ja toi mukia. Pystyykö mä nyt kantaa tän samalla kertaa tän pizzauunin tonne alakertaan? Oi, mitähän tästä tulee? Mitähän tästä hommasta nyt oikeesti tulee? Ja mihinkä mä laitan johonkin lautaselle? Kestääköhän lautanen? Oi joo. Kestääköhän lautanen tätä kuumuutta, mitä tässä on? Mulla ei ole mitään. On mulla jossain, hei, jossain mulla on joku semmonen kivi. Nyt mä muistin, mulla on jossain semmonen kivi, mitä voisi käyttää niinku pizzan alla. Mutta mistä mä sen löydän, sen kiven? En tiedä. Tätä en tullut ihan ajatelleeksi tätä hommaa. Ihan loppuun saakka. Jos en mä keksi, mä teen perinteisesti sitä. Perinteisesti teen sitten sen pizzan ihan tuolla tavallisessa uunissa. Kun en mä löydä sitä kiveä. Tää olisi kuumempi vaan, kun uuni lämpenee 250 asteeseen. Laitetaan valoa tänne. Tää salama pois käytöstä. Siinä on taikinoin. Taas tuolta noin. Hyvä teekuppi rikkonut. Mä oon jo yhden teekupin tässä rikkonut. Se, mikä mä löysin sieltä vähän virheellinen sieltä Tokmannilta, niin se kuppi meni jo rikki tässä. Oma huolimattomuuden seurauksena. Katsotaan nyt, että ei toimahdu enää olemaan tossa. Pitää ottaa pois. Tossa on tomaatti. Tomaattimurskaa. Aloitetaan kypsymään jonnekin muualle. Me ei tarvita enää lämpötilamittauksia. Me ei tarvita. Ai niin, nyt mä odotin sen paistinpannun. Mun piti hakea pienempi paistinpannu. En mä jaksa hakea, mä käytän tätä paistinpannua. Vaikka tää vähän iso on. Tähän laitetaan öljyä. Onkohan tää paistinpannu ollut vissiin? Mun missään YouTube-tuotannossa. En tiedä, onko ollut. No ei sillä nyt vielä vissi ole kiirettä tuolla paistinpannulla. Pizzalautanen multa löytyy. Tarvitaan tuota leivinpaperia. Tässä on leivinpaperia. Mitähän nää nyt järjestäis tää? Että mahtuis tekemään kaikkea tarvittavaa. Ai niin, sitä pitää sitä juustoakin raastaa. Mä voin tuolla, täällä on yksi vanha raastin on tossa.
mistähän aloittaisi? Laitetaan ensin se pelti kuntoon. Kyllä mä sen tuolla uunissa kuukaan sitten kuitenkin teen sen pizzan. Tuo on niin hankala, kun se on niin pieni. Mulla on monella tässä, onks tää oikea pelti, kun joskus on tullut väärä pelti. Joskus on tullut joku väärä pelti laitettua. Homma on mennyt sitten sen takia vähän niin kuin pieleen. Leikataan tästä meillä. Mitä kuumempi se olisi se pizzauuni, niin se olisi sen parempi. Toi pieni uuni kuumenee kuumemman, se on pienempi. Tuohon tarvitaan vähän vettä, että pysyy tää paperi. Voisi taas pestä ne kädet, kun on tullut liikuttua, missä onkaan tullut liikuttua. Laittaisi toi puhelimen laturi paikoille, ettei käy niin, että loppuu sähkö kesken striimin. Hyvä. Sitten otetaan tää taikinat. Oi, se on kuulkaa. Tää on hyvin noussut tää. Hiiva toimii, voin sanoa. Hiiva toimii. Kattokaa, näin hyvin on hiiva toiminut. Tän mä saan ton irti täältä. Mulla on nuolia tossa valmiina. Hiiva toimii. Onkohan tässä liikaakin hiivaa? Irti täältä. Mä nyt en ala. No sitten ne ammattipizzan tekijät, niin ne voi hifistellä sen pizzan taikinan pyörityksellä. Mä en ala semmoista viihdettä tekemään tässä, että en ala sellaista. Mutta hiiva kyllä on toiminut hyvin. Kun sitä ei liian kuumaa laita sitä hiivaa, niin se on tärkeää. Siinä voi tulla helposti virhe. Olisi pitänyt niitä jauhoja vähän laittaa tuohon paperille, mutta ei se haittaa. Aika hyvin me saatiin tää tyhjennettyä täältä. Nyt mä vähän kyllä otan jauhoja, että onnistuu se taikina levittämään. Käytetään siihen ihan tavallisia jauhoja. Tosta noin. Ei, nää on sämpyläjauhoja. Ei nyt sentään semmoista mennä tekemään täällä, kun nyt. Tässä on nää. Tavalliset. Tai ei nääkään mitään ihan tavallisia jauhoja, kun mä näytän. Ei, sämpyläjauhoja. Se on jotain tärkeitä vehnäjauhoja, joita pakosti löytyy. Tossa on vehnäjauho. Tää on sitten hankalaa tää hommaaminen. Taikina tarttuu vähän joka paikkaan, jos on välissä jauhoja, kuivia jauhoja. Taikina oli hyvin kyllä noussut, että hiiva toiminut. Hiiva on toiminut hyvin. Nyt mä laitan käteeni tosiaan jauhoja, että tätä pystyy levittämään. Se ei muuta onnistu se. Laitan reilusti. Joo, tästä tulee yksi pellillinen, että jos ei niitä ihmisiä ala tuomaan
maistelemaan mun pizzaa. No. Ihan turha tehdä useampaa pellillistä, kun ei sitä jaksa kaikkea syödä. Tästä tulee justiin tuosta 300 desistä, niin sopivasti yksi pellillinen laadukasta pizzapohjaa, kun on oikeita 00 jauhoja. Tässä kun en mä mitään kaulinta ota, kun sit se on siinä kaulimessa se kaulimessa kiinni. Reijät piiloa. Se tarttuu taas sormiin. Mennään nyt sinne. No, menkää nyt reijät umpeen, älkää jääkö sinä, mistä valuu kaikki tomaattisoset tuonne paperilla. Harmittaa tuommoiset reijät muuten niin täydellisessä pizzapaikinan levitysoperaatiossa. Aina haluan noita reikiä tuonne. Mulla on vatsa kurnii kuukaa tässä ihan oikeasti. Se saa nyt siinä kuukaa huokastu tää pizzataikina. Me laitetaan siihen kangas päälle, näin. Siinä laitetaan se jonnekin syrjään siksi aikaa. Sitten me laitetaan taas toi, kun mä saan itseni irti tästä pizzataikinasta, niin sitten me laitetaan taas 20 minuuttia taas aikaan. Tää laitetaan ensin 10 minuuttia, sitten laitetaan pizzauuni päälle ja sitten toiset 10 minuuttia. Niin mä teen. Täällä noin kaikki laulut mitkä enää tarvitse tässä hommassa pois. Nyt laitetaan tästä laitetaan 10 minuuttia nyt sitten. Noin. En pidä tuota taskusta, se saa olla tossa. Meillä on tässä kuitenkin valmisteluhommia sen verran, että aikaa menee hyvin se 10 minuuttia. Tomaattia pitää leikata ja juustoa pitää raastaa. Raastetaan se ensin juusto. Täällä on kaksi tomaattia. Enemmänkin löytyy tomaattia. Ajattelin, että tänne tulee valtava kansanvaellus. Valtava kansanvaellus tulee tänne, kun Markolla on pizzaperjantai. Ei kukaan ainakaan vielä ilmoittautunut. Kun ei aikaisemminkaan juuri mun pizzat ketään kiinnostanut, niin tuskin mä ne nytkään kiinnostaa. Mun täytyy vaan tehdä entistä laadukkaampia pizzoja, että se houkuttaa ihmisiä. Niin siinä muualta. Mun täytyy kehittyä pizzan paistoja. Ilman kun mulla ei ole riittävästi näitä pizzan paistovideoita, niin se... Mikä se oli se... Black... Tuolla Äänekosken keskustassa, kun mä hain sinne pizzan paistajaksi.
Mikä se oli? Joku Black... Joku... Joku englanninkielinen Black-nimi oli sillä pizzerian nimellä. Se on ihan siinä Äänekosken torin vieressä. Ne eivät huolineet mua pizzan paistajaksi sinne, vaikka olisin ihan koko päivä hommaisesti tehnyt tätä pizzaa. Niillä on varmaan, onhan mullakin raasti, millä mä olisin koneellisesti voinut raastaa tätä juustoa. Teen nyt tän käsin, kun tässä tätä aikaa on. Ja pitäähän meidän tuottaa kontenttia katselijalle, kun Marko raastaa. Näkyykö se edes sinne? Otan vähän lähemmäs, että kontenttia on, kun mä raastan tätä juustoa. En ole sen kyseisen pizzerian pizzoja koskaan käynyt syömässä. Olikohan se esteenä sillä, että ne huolinnut mua pizzan tekijäksi. Jättäisi vähän juustoa hapan korpuille. Riittääköhän tää? Tämä on kuitenkin hyvää edamin punaleimajuustoa. Ehkä toi riittää. Mulla jää vähän hapankorpun päälle vielä juustoa. Kyllä toi varmaan riittää, mutta sulla on liikaakin. Mä teen sitä. Jos jää ylimääräistä, niin mä teen sitä lämpimiä voileipiä. Taas loppujuusto jääkaappiin. Ja on meillä jalopeenoa tulee toki tietenkin pizzaan. Nyt näitä tomaatteja sitten pitää siivuttaa. Puhtastaan ne ensin. Riittääköhän kaksi tomaattia? Voisi ne ehkä riittää. Joku järkevä veitsi tossa. Hyvä veitsi. Musta pizzaanassa kuuluu aina olla tuoretta tomaattia. Mä monta kertaa, jos jotain tonnikalaa tai muuta, niin mä pyydän korvaamaan sen tonnikalan sitten tuoreella tomaatilla. Noin. Sitten me tarvitaan tuota paistinpannua. Laittaa levy päälle. Oli aikaa vielä 4 minuuttia on aikaa. Toi on maustetta, toi sinihomejuusto. Avataan tästä saunapalvia. Kauhea nälkä, on pakko ottaa yksi
Sauna palvin pala sinapilla. Ei mua ei auta. Yksi pala on niin hirveä nälkä, että näköä heittää. Onko tää auki? Niin kauhea nälkä, että pakko ottaa pieni saunapalvin pala tästä näin ihan suuhun, että jaksaa tehdä pizzaa. Mitäs toi onkin se rasia? Muistan nähneeni, eikö mulla ollut joku sopiva rasia tuolla. Mikähän logiikka olisi näiden tyhjien rasioiden varastoinnissa, että aina löytyisi sitten se rasia, mitä etsii. Tässä varmaan jonnekin kartta tehdä. Keittiökartta. Semmonen, missä on kaikki 7 keittiötä kartas tossa. Eikö täältä nyt löydy mitään järkevää rasiaa? Olisiko se tuolla sitten tollanen? Taas tohon noin. Missähän tänkin. Tänkin Tupperwaren kansi nyt sitten on. En tiedä, mutta jääkaappiin tää lähtee tästä kyllä. Oho, väärä levy tuli laitettua päälle. Ette sanoneet mitään. Meinas juustot sulaa. Juustot meinas kärvähtää. Väärä levy. Väärä levy oli päällä. Sellaista sattuu. Kärry vaan nousee. Vähän tuota huuvaa päällä. On sitä kahta kauheampi nälkä, kun sai tuon kinkun, palvikinkun palan suuhunsa. Kahta kauheampi nälkä. Nyt on sitten tämän aika tuon sipulun paistaa sitä vaan tuossa pannulla. Aha. Nyt on kulunut 10 minuuttia. Nyt voi laittaa uunin päälle. 10 minuuttia kulu. Nyt voi laittaa toiset 10 minuuttia. Nyt laittaa uuni päälle. Ehtipäin se 300 asteeseen kuumentua 10 minuutissa. Sitten täytyy odottaa vähän lisää. Meneehän siihen aikaan, kun vähän pizzaa laittaa täytteitä. Siellä on maistua. Älkää vaan sanoa, että mulla on
tossa on paistolasta. Mä ajattelin, että mulla oli paistolastakin hukassa. Kun on monta keittiöä, niin niin käy yllättävän usein väärässä keittiössä on tuotteet. Lisätään toi kinkku sinne, saa vähän paistettua sitä. Näin ei tarvitse levyntää olla päällä. Ei saa ottaa tuon levy. Tuo kinkkuhan on jo tollasena ihan valmista, valmista syötävää. Mitä me pizzaa laitetaan. Sitä avataan tää tomaatti murskapurkki. Sitten me tarvitaan tätä sinihanhijuustoa. Makua antamaan. Tääkki on niin vaivalliseen hyvää. Pitää vähän maistaa tuosta pieni slice. Tuommoinen. Ihanaa. Kyllä jotkut osaa. Jotkut osaa tehdä juustoja. Vähän ripauksella, että sormi suolaa. Ei paljon kinkkua ja ihan riittävän suolasta. Muuta me emme sinne tarvitse. Kaikki alkaa olla valmiista, kun toi taikina vaan saa vielä levätä ne vaadittavat 5 minuuttia. 5 minuuttia aloitetaan tuosta jalopeena tuottia. Kyllä se siitä nyt alkaa kuulkaa näyttämään jo pizzalta. Saa se. Jaa, mulla on tämmönen kuvakulma, että te ette nähnyt tuota paisto-operaatiota. Siinä on tosiaan sipulit ja kinkut on siinä. Sipulit ja kinkut on siinä sitten pannulla paistumassa, kun tulee siihen pizzaan. Siellä tulee aika paljon tomaattia. Kyllä ne siihen varmaan saadaan mahtumaan. 20 on yläpeukuttanut Marko Vanhasen pizzaperjantaita. Ottaisikohan AP juomaa sen kunniaksi, perjantai kunniaksi, AP juomaa. Se ei ole viileitä, mutta se ei kyllä mahtuisi mun jääkaappiinkaan. Tää on hyvää. Avautuu vähän se. Tämä on ihan kaupallista mehua. Enemmän mä tykkään kyllä itse tehdyistä mehuista, että itse tehty punaviinimarja mehu on paljon parempaa kuin mikään näistä kaupan mehuista.
No tää on kyllä yksi suosikki. Tää on halpaa ja viileänä maistuu tosi hyvällä. Tätä sitten, tää on mun ruokasuositukseni, tää Multi BC-juoma. Tätä kun kulauttelee, niin ainakin jano lähtee. Tätä vaan halutaan niin hyvää, että tätä vaan haluaa sitten juoda lisää. Ja hiilihappoakin on mukavasti. Ei tuon huuvankaan tarvi enää olla päällä. 3 minuuttia, niin me päästään pizzaa täyttämään noilla aineilla. Se saa tuossa levätä. Tuossa se lepää tuossa pakastimen päällä. Mä en mene tuota kangasta yhtään nostelemaan. Mutta jos olisi tiennyt, että mä olisin voinut tehdä useammankin pizzan pellillisen, mutta kun ihmisestä ei tiedä, että tuleeko ne, kukaan osaa ilmoittaa etukäteen. Ja sitten monella se on se ongelma tosiaan, että kun eihän sille Marko Vanaselle uskalla niin kuin päivää sanoa, että niin kuin nimeä ei voi jos kertoa vielä. Niin se on ihan käsittämätöntä. Käsittämätöntä se ihmisten touhuuminen tänä päivänä. Niin kuin nimettömänä tehdään kaikki asiat. Mistä ei haluta ottaa mitään vastuuta. Sen takia me tämä Suomi menee kuralle, kun kukaan ei uskalla. Kaikki on alihankintaketjua vaan ja jotain nimettömyyttä. Musta se on semmoinen syöpä. Se on oikeasti semmoinen syöpä toi nimettömyys, mikä johtaa Suomen turmiaan. Kukaan ei ota sitten vastuuta. Kukaan ei edes muista, mitä ne on kommentoinut jotain nimimerkkiin takana. Se on syöpä. Oletteko te mun kanssa samaa mieltä? Oletteko samaa mieltä, että tämä on oikeasti tämä nimettömyys on semmoinen syöpä? Minä tänään juttelin Valtaran yhden työntekijän kanssa ja sanoin, että kun on porukkaa lomautettu, ettei uusia työntekijöitä otettaisi. Mutta minähän katon vielä tänä iltana, jos Valtaralla on rekrytointi-ilmoituksia, niin katselen heti ne ilmoitukset. Sitten voi vaikka Valtara-paidan kanssa vetää täällä YouTube toiseen puolelle ja Valtara toiseen puolelle. Onko tänään just tullut toi iloinen uutinen? Tänne alkaa kohta Keski-Suomeen muuttaa porukka, jos täällä on noin hyvä työtilanne ja mahdollisuudet. En mä oo millään värjännyt. Mä en juoksulenkin jälkeen, niin mä en edes mitään pesuainettakaan, hiustenhoitotuotteitakaan edes käyttänyt. En mä oo millään värjännyt. Kattokaas, kun nää kuvausolosuhteetkin täällä vähän vaihtelee, niin hiusten väri voi muuttua. Mullahan on ollut lapsena ihan porkkananpunaiset hiukset. Nyt ne on ehkä vähän sitten tommoset. Ja alkaa toi hiusrajakin nousta tonne noin, että mutta onneksi vielä hiusta riittää. 1,5 minuuttia aikaa, sit me päästään levittää pizza-aineksia. 1,5 minuuttia. Mä vois sitten taas lukea teidän kommentteja sen aikaa, kun mulla levittelee noita aineita tuohon pizzan päälle. Toivottavasti pizza-uunikin lämpenee ja sitten se on 300 asteeseen. Onks teillä muuten, eikö ne yleensä noin normi uunit vielä johonkin 250 asteeseen? Mulla on uuni, mikä on vedetty 300 asteeseen. Ja mä saisin kyllä pienellä säädöllä vaikka kuinka kuuman uunin tehtyä. Pitäisköhän tehdä video? Nyt on aika. Nyt on aika. Mutta tässä on ihan oikeasti tässä mun uunissani 300 lukee tossa noin. Ja roskiksesta tämmönen kuin Electrolux CF5010. Tästä löytyy 300 astetta. Onks teillä uunit, jotka vetää 300 astetta siellä? Mulla on. Roskisdyykkärillä on aina asiat vähän paremmin. Ah. Menepä sinä nyt kamera taas siihen omalle paikalle ja pysy siinä, että saadaan tätä pizzan tekemistäkin näytettyä. Ei nyt se tippuu tää kamera täältä. Pizza. Tämähän oli. Nyt se pysy siinä nyt.
Nyt näkyy kaikki. Nyt näkyy kaikki. Katsotaan, onko se vielä noussut tää pizzataikina täällä pellissä olla. Sen hyvän taikinan kyllä pitäis nousta. On se noussut. Mä huomaan. Tuolla on vähän noita reikiä. Ei painella sitä, että se säilyttäis sen pizzasen kuohkeutensa. Koitetaan olla murjomatta sitä. Siellä vähän reikää tuolla. No niin, me saatiin sen piiloon sinne. Nyt se on taas hyvä. Sitten me levitetään sinne tomaatti pohjalle. Kaikki pizzat lähtee tästä tomaattijutusta. Tomaattijutusta rakentumaan. Levitetään sitä niin taitavasti kuin me vaan osataan. Tässä on ihan kunnon isoja tomaatin paloja. Varmaan hyvää. Kohta mä nuolasen tuota lusikkaa. Tekin pääsette, kun vaan tulette tänne Keiteleen tielle, että kerrotte kuka olette. Pääsette tätä pizzaa maistamaan. Koko Suomen kansa. En mä tiedä, jos tänne tulee tuhansia ihmisiä, niin eihän mulla yksi pellillinen pizzaa riitä. Sitten mä täytyy tehdä lisää ja mä oon pizzayrittäjä sekä. On hyvää. On hyvää. Hyvää on. Sitten levitetään tämä sipulikinkkujuttu tähän. Tämä on kinkkupizza. Kinkkupizzahan tämä on. Tähän voitte tilata mut vaikka jonnekin kotiin. Kertokaa, mikä, jos teillä ei ole yleiskoneita, niin mä en pääse Opelilla tulemaan. Teidän johonkin juhliin. Mikä olisi se kiva, kun Marko olisi siellä höpöttelemässä ja tekemässä teille pizzaa. Olisiko kiva? Tilatkaapa Marko johonkin juhliin, niin minä teen teille pizzaa koko porukalle. Voin tulla pizzoja paistamaan. Yleensä siinä käy sillä tavalla, että kun kauheasti vouhotetaan, tilataan joku pizzanpaisteja, niin siinä käy sillä tavalla, että ihmiset ei jaksa odottaa sitä pizzan valmistumista ja ne lähtee siitä sitten kävelee kuka minnekin ja se jää yksin se pizzanpaistaja. Niin siinä kuukaan yleensä käy. Sitten laitetaan jalapeñoa sinne. Minä tykkään jalapeñosta. Kaikkihan ei tykkää kaikista jutuista. Toisaan riittää. Sitten laitetaan siinä tomaattia. Mä laitan vähän tonne yhtä maustetta vielä noihin tomaatin siivuihin, kuulkaa. Semmoista maustetta kuin aromisuolaa. Aromisuolaa laitetaan sinne, kuulkaa. Mistäs tuolla aromisuolaa tässä? Tässä aromisuolaa laitetaan sinne.
Eiks pottukoira ja pirkkaukko voisi tilata Markon sinä pizzaa tekemään? Niillähän on ollut siellä vähän pidempään jo juhlat. Mitäs vielä? No nyt se, sitten se juusto siihen. Juusto saetaan siihen päälle. Hyvä tästä tulee. Joo, oikea valinnan mä tein, että ihan juusto on ihan sopivasti tässä pizzassa. Lämpenikö toi mun roskiksesta kaivettu, tai purkutalosta kaivettu uuni? Joo, se lämpeni. Mä en ollut vielä edes tätä sinihomejuustoa ehtinyt laittaa sinne. Tätä laitetaan tänne tälleen paloina. Tää on niinku mauste. Kohta meillä on kinkkupizza valmiina ja onkohan tuolla paljon ihmisiä jo ihmettelemässä. Ainakaan kukaan koputellut. Sitten me laitamme sen tuonne uuniin. Siellä se saa olla sitten semmoisen 10 minuuttia. Näytetään sekin. Operaatio teille. Miten se tapahtuu? Uunittaminen. Avataan täältä uunin luukku ja laitetaan pizzamme uuniin. Tuosta sitä hyvä tarkkailla. Oi, nyt se on vähän vinossa. No niin. Sinne se nyt saa sitten mennä muhimaan 300 asteeseen. Ai ai, kun mulla on kuka herkkujen herkkua tulossa. Olisikohan sieltä tulossa snooker-pelejä? Otetaan tuosta yksi aparaatti ja katsotaan. Olisi sen kiva syödä pizzaa ja nauttia hyvästä snookerista samaan aikaan. Tässä työnhakuhommien lomassa. Annetaan täältä tietokone. Siellä olikin jotain illalla, ainakin 9:30 tuli joku ihan katsottava snooker-pelimatsi. En muista, keitä siellä oli pelaamassa. Mulla on mennyt ihan hyvin kyllä. Ihan hyvin on mennyt kyllä snookerpelit. Yhden kerran tuli tällä viikolla 66€ voitto. Voitteko olla uskoa? Yhdestä freimistä 66€ vetäsin snookerpelissä voiton. Niin se on jo aika hyvin. Ei nyt ole. Mä joskus satasiakin, kun varsinkin niistä, kun veikataan, että tuleeko sillä kyseisellä freimillä satanen. Mulla on joskus käynyt hyvä tuuri ja on tullut ihan satoja euroja, koska niissä on se kerroin. 50, kun on laittanut, jos on 6 kerroin, niin sieltä tulee 300 jo. Niin, no, uhkapeli varsinkin, mutta kun tämähän on snookeria. Tämä on snookeria, ihmiset. Tämä mitään uhkapeliä, kun tämä on snookeria. Uhkapelit on erikseen. Snookerit on snookereita. Se on tosi vaikka toi Mark Allen, sitten Mark Selby, niin ne on niin motivoituneita ja ammatti-ihmisiä pelaa snookeria, ettei tosikaan. Mutta mikäs olisi sen parempi, kun seurata snookeria samalla kun syö herkullista kotipizzaa. Kohta pitäisi katsoa tuonne ulos, onko siellä hirveä jono ihmisiä tulossa pizzaa maistamaan. Ai ai, kun olisi semmonen M2 muistilla oleva
M2:n muistilla oleva tietokone, niin vähänkö nopeasti tietokone käynnistyy? Se olisi hetki vaan. Hetki vaan. Onko siellä nyt pitää pelaajia tällä hetkellä? On, siellä pelataan Alicarteri, hyvä, siellä on 4. freimiä pelaamassa, Sean Murphy ja O'Connor. Tännehän täytyy liittyä keimeihin mukaan. Ainoastaan se on vaan huono juttu, kun mä en voi pitää ääniäkään, en varmaan, kun No Music Records ei salli. Harmi, olisin varmasti näillä peleillä kuulkaa ihan tienannutkin. Olisin päässyt tienaamaan näillä peleillä. Murphykin pärjää kyllä. Ainakin sillä on heikko vastustaja siellä. No, aina. Välillä täytyy tehdä pizzaa ja välillä täytyy sitten taas katsoa snookeria. Mennään tänne snookerin ihmeelliseen maailmaan. Kyllä mulla nälkä onkin oikeasti. On ihan tosissaan on nälkä. Tosissaan on nälkä. Syönköhän koko pellillisen pizzaa, kun se tuolta valmistuu. Ei sen pitkään enää siellä tarvii olla. Mä näen sen väristä sitten. En mä mitään aikaa ota. Kato vaan sitä väriä. Nyt alkaa kuulumaan kohta snookerpelin iloiset äänet täällä. Siellähän yleisön pitää olla ihan hiljaa. Yleisö ei saa pitää ääntä. Sieltä joutuu yleisö pihalle. Sam Murphyn snookerpeliä vaan striimataan. Ne on just jäänyt tauolle täällä. Petrov Andres. Joo, ne on jäänyt tauolle täältä. Mä en uskalla näyttää kun pöytää huoletaan sen takia, kun mä oon saanut YouTubesta vähän on tullut bannia, jos mä näytän. Mä otan äänetkin pois. Mutta sehän sopii oikein hyvin. Mulla on tässä 15 minuuttia aikaa odotella tuon pöydän valmistumista. Siellä on Sean Murphy, johtaa 3-1 Petrov Andres. Mikä maalainen tuo Petrov Andres on? Mä oon tässä katon. Petrov Andres. Musta toi on ihan joku tuntematon tyyppi. Miksei täällä kerro? Se on virolainen veljeskansa. Olen mä yhden kerran Andres Petrovin peliä kattonut. Mutta ei se kyllä pärjännyt siinäkään pelissä, kun se oli niin kova vastustaja. Joo, Andres Petrovia katsellut, mutta ei se saa Murphylle. Paljonko tässä on, katsotaan paljon kuin lopputuloksesta. Täällä ei edes pysty. Eilen pelasin mä pistin ihan alussa jo lopputuloksesta 6-0. Oliko se toi Rehane Evans, kun pelasi viimeksi, niin Mark Williamsia vastaan. Siinä oli välissä pieni mahdollisuus, että Rehane Evans olisi saanutkin yhden freimin voitettua, mutta eihän se voittanut. Se meni ihan 6-0. Mä arvasin 1,34 kertoimella, laitoinko mä siihen 3 €, niin siitähän pärähti euron voitto, kun se päättyi se peli 6-0 Mark Williamsin voittoon. Tarkistan nyt vielä, että mä ihan omiani puhu. Eikö se ollut eilen? Oliko se joku Kenna R? Kuka tää oli, tää naisvastustaja? Viime yönähän tää tuli. Ei ollutkaan Rehane Evans Mark Williamsia vastaan, vaan tämmönen Kenna. Rebekka Kenna pelasi 6-0 pelin. Siihen kyllä laittoi heti jo alussa Mark Williamsille siitä 6-0 lopputuloksesta niin vedon.
1, 3, 4 muistaakseni oli kertoimet. Mut sitten sieltä tulee tänään tota... Billon kanssa pelastoi Tom Ford. Mut suosittelen, jos teillä on joku tallenne, niin oli meinaa hauska peli. Ihan oikeasti. Mä kerron sen päivän kohta teille, milloin Tom Ford pelasi. Oliko se tiistai? Joo, tiistaina Tom Ford pelasi tota vastustajaa. Tuommoinen 17-vuotias kaveri. Stan Mody, mutta oli hauska peli seurata, kun tolle Tom Fordille sattui ihan semmosia ikäviä, niin kuin, ei se väärin pelannut, mutta siellä oli älyttömän huono tuuri. Ja sitten toi Stan Mody pelasi tosi hyvin, ja sitten kun oli varsinkin Tom Ford oli niin kuin vähän väsynyt, se oli turhautuneen oloinen. Se kyllä voitti sen 10 freimillä sitten, mutta erittäin hauska peli. Onko se muuten... Mäpäs katson, onko se YouTubessa, niin suosittelen teille kyllä katseltavaksi sitä. Erittäin hauska peli. Katsotaan, onko mä menen tänne YouTubeen. Stan Mody vs. Tom Ford. Katsotaan, onko se täällä. Ei täällä oo. Täällä on jotain vuosi sitten. Toivottavasti joku sen tota... Täällä on Marco Fu ja tuon Milkinsin peli, mitä mä seurasinkin. Se on laitettu tänne. Se muuten Milkins hävisi tuolle Marco Fuulle. Mutta ei ole tuon Stan Mordin ja Tom Fordin peli. Se olisi ollut tosi hauska. Ikävää tietenkin, että ne pelaajat oli, varsinkin Tom Ford oli väsynyt, mutta oli kyllä siis mielenkiintoinen peli seurata, kun oli niitä ilmeitä hauska seurata. Harmi, että sitä ei ole YouTubeen laitettu. Toivottavasti joku se uppii vielä. Oli nimittäin oikein hauska seurata. Mutta täällä odotellaan noita pelaajia. Nyt mä käyn katsoa, tokihan te tuutte mukaan tuonne katsoa, että onko saanut väriä yhtään toi pizza. Sitten pitää etsiä pizzaleikkurikin. Oho, onks tää... Täällä on melkein käymässä katastrofi. Liian pitkään taas selittelen tossa. Musta tää on just... On tää valmis. On, tää on ihan just oikealla ajalla. Ei tätä tarvii yhtään seurata. Tää on ihan täydellinen. Kattokaapa. Olipa hyvä, että en enää pitempään tuolla... aukonut päätä, niin kattokaa. Se on ihan täydellinen. Pizza on valmis. Huhhuh, meinas käydä vahinko. Olisi mennyt koko työ hyvin hukkaa. Monen tunnin työ. Nyt mä pizzaleikkurin etsin. Se voi olla muuten toisessa keittiössä pizzaleikkuri. Ottakaa, kun mä saan tän telineen tähän asennettua, niin sitten ihmetellään pizzaleikkuri. Koordinaatteja. Tää on kyllä ihan täydellistä. Siihen ei muuta tarvii kuin Heinzin ketsuppia laittaa. Sitten mä rupean täällä Saan Murphyä seuraamaan ja nauttimaan pizzasta. Ja en livet loppuu sen jälkeen, kun mä oon saanut tuota pizzan palaa vähän maistettua. Ai niin, mun piti katsoa, onko kadulla kukaan tulossa tänne. Tämä on aina juhlahetki, kun saa Heinzin ketsupin avata, kun mä oon tuota Meiran halvempaa, mikä on kyllä itse asiassa ihan hyvää. Meiran ketsuppia nyt syönyt tässä ihan säästösyistä. Ai niin, te ette näe tätä juhlahetkiä, kun avataan toi ketsupipurkki, vaikka mä puhun. Täällä on tää ketsupipurkki. Käydään nyt vilkaseen, onko tuolla ulkona ketään. No. Onko tämäkin muuttunut tämä malli, että on tästäkin hankalammin avattavissa. Mutta laittakaa nimi mieleen Stan Mody. Stan Mody on hyvä pelaamaan. Ja täällä mulla on pizzalautanen. Tämmönen iso pizzalautanen. Mulla on kuin yksi tällainen
On muuten ollut kestävä, ei ole hajonnut. Toivottavasti nyt ei hajoa sitten. Missä se mun pizzaleikkuri on? Onko se tuolla? Ai niin, samalla voitais käydä katsoa, onko pizzaa tulossa syömään, kun haetaan. Pizzaleikkuri on varmaan tuolla yläkerrassa, kun ei täällä. Vai mihinkä mä laitoin viimeksi noita aterimia, kun mä niitä on siirrellyt. Tää on tosi ärsyttävää, tää jatkuvia tavaroiden etsiminen, kun on monta keittiötä. Joku vois eheyttää nyt näistä keittiöistä. Joku vois eheyttää, kuka mut eheyttäis näistä keittiöistä? Mulla on liikaa keittiöitä ihan selkeästi. Mä joudun nyt pizzaleikkurin ja varmasti tuo toisessa keittiössä. Ei sitä löydy täältä missään. Se on tuolla. Sen on pakko olla. Tai sit se on hukkunut ihan oikeesti. Mitä? Kyllähän me pizzaleikkuri käytetään tähän. Se on lähettävä hakemaan, kun ei täältä. Olisiko tuolla? Olisiko se täällä? Hei, nyt löydettiin pizzaleikkuri. Pizzaleikkuri löytyi, ei tarvinnut lähteä minnekään hakemaan. Se löytyy sittenkin. Tää on ihan täydellinen pizza. Yhden neljäsosan leikkaan tässä nyt ensin. Ja oikein pehmeä tää pohjakin on. On ihanaa. Pitkästä aikaa pizzaa. Sitten oli haaveiltu jo pitkään. Tommonen pala ainakin syödään heti ekaksi. Ai niin, meidän piti katsoa, onko sieltä tullut tulossa niitä vieraita. Vieraita tulossa. Mennään tuon pizzan. Mennään heti tämän lautasen kanssa sinne ulos, jos siellä on joku nälkänen nyt tässä. Laitetaan siihen valmiiksi laitetaan pizzamaustetta. Ainakin on videoilla tallennettu, että mä oon oikeasti tarjonnut tätä pizzaa, mutta ei kellekään kelpaa. Lapset ei halua syödä isänsä tekemää pizzaa. Ei YouTube-kansa ole kiinnostunut. Mun täytyy vielä luottaa niihin alkoholisteihin. Kärkkäiseen ja liimattaa, jos ne tulis. Lähdetään tämän pizzan kanssa nyt kierrokselle. Kelpaisiko kellekään Suolahden kadulla asuvalle ihmiselle pizza? Saisi tehtyä hyvän työn. Mennään katsoa, onko täällä ketään. Pitäisikö ottaa haarukka mukaan, jos siellä onkin joku pizzan nälkäinen. Ja veitsi kanssa, joka on hankala se ilman veistä. Toi on parempi veitsi, isompi. Aiku, se maistuu hyvälle. Ai että, toi pieni, onneksi mulla on tätä BC-juomaa. Mennään katsoa, kelpaisiko kellekään pizza. Mä kyllä epäilen, nyt ei tää koskaan ole ketään. Mutta video on, siellä alkoi muuten Sam Murphyn viides freimi alkoi. Neljä freimiin oli pelannut ja sen takia tulee tauko. Mennään katsoa, onko täällä. Ainakin mä oon video todistaa, että mä oon tehnyt kaikkeni, että mä oon näitä omia pizzoja ihmiselle tarjollut. Mennään. Maistuu kerran. Avataan ovi.
Ihan on tyhjää. Näettekö? Ei oo ketään. Kukaan ei mun pizzaa halua. Näettekö? Katu on ihan tyhjä. Eli mä joudun syömään ihan itse. Tuleeks toi punainen auto tuolta? Tuleeks noi lapset hakee pizzaa? Eiks nekään halua pizzaa? Tuo polkupyöräilee. Tuleeks toi autoilija hakee pizzaa? Ei. Eiks kukaan tullu pizzalle? Eiks kukaan tullu pizzalle? Ei. Ei oo näky. Ihme juttu. Mä oon 30 vuotta tarvinnut. Ei se kelpaa, niin ei voi mitään. Itse joutuu syömään sitten. Jaksaako hän sitä aamulla lähteä enää nakerta ja lenkkipolkua kiertämään, kun syönyt pizzaa. Onneksi ei tippunut maahan. Ei ollut pizzoja tullut syömään. Ja sitten, se on sitten, mä rupean lopettaa tänne striimiä, alan syömään pizzaa ja katsoa snookeria samalla. Joo, siellä pelataan snookeria. Harmi, ettei voi näyttää. Tässä se on valmis pizza. Eikä kellekään kelvannut. Onks siinä valo? On. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, tunti 40 minuuttia oli pizzaliven kesto, että ei siinä sen kauempaa mennyt. Aika olisi mennyt ihan yhtä kauan, jos olisi mennyt jonnekin Jyväskylään. Mä oon lapsellinen, mutta yksin ihmisestä tulee tämmönen vähän lapsellinen. Mutta muistakaa, että kaikilla on oikeus hyvään ja sitä rataa. Hyvää viikonloppua toivottaa Marko tältä Keiteleen tieltä Suolahdesta. Moi!